Hei! Mitä parhainta aamupäivää kaikille! Tulkaa kaikki istumaan ja lämpimästi tervetuloa Tatin Take Off 2022 tapahtumaan. Ainakin mulle tämä on ensimmäinen pitkään aikaan. Täällä on näin paljon ihmisiä. Mahtava nähdä. Hieno jengi koossa. Mun nimi on Perttu Pölönen. Mä oon tänään juontajana ja oon itsekin yrittäjä. Mutta pakko sanoa heti alkuun, että 10 vuotta sitten mä olin oikeastaan teidän penkissä. Mä olin 17 lukion tokalla ja mä muistan, kun meidän kouluun tuli näitä yrittäjiä kertomaan yrittäjätarinaa ja vähän mitä se yrittäjyys on. Ja jos mä oon ihan rehellinen, niin mä skippasin joka ikisen niistä, koska mä koin, että tästä ei ole mulle mitään. Musta ei tule koskaan yrittäjä. Mä olin aika varma siitä. Mun perheessä, mun suvussa ei ollut ketään. En ollut oikeasti edes ajatellut sitä mahdollisuutena. Ja mulla oli avaimet musiikkiluokkaan, niin mä menin aina sinne soittelemaan pianoa, kun mä tiesin, että ei tästä ole oikeasti mulle mitään hyötyä. Mutta tässä ollaan. 10 vuotta myöhemmin mä oon perustanut 3 yritystä. Ja ehkä katsotaan jossain kohtaa kerron lisää itsestäni. Mutta se, että sä oot nyt siinä, niin on aika hieno juttu. Siis sulla on jo etulyöntiasema, koska mistä sitä tietää, mitä elämä tuo tullessaan. 10 vuotta tästä eteenpäin, niin voi olla, että te löydätte ittenne paikoista, mihin ette koskaan kuvitella, että päätyisitte. Joten tervetuloa lämpimästi. Tosi hieno, että te olette täällä. Meillä on tänään täällä siis yli 1000 opiskelijaa läsnä paikan päällä. Mä tiedän, että ainakin Tampereelta ja Salosta ja Kuopiosta. Ilmeisesti Kuopion bussi lähti jo 4:00, että respektit sinne vilkutellaan. Hieno juttu. Ja striimin kautta on toinenmoinen, ainakin 1300 ihmistä siellä. Niin tämä on aikamoinen kansanjuhla, eikö vaan? Tässä näkyy taustalla meidän päivän ohjelmaa. On hienoja puheenvuoroja, keskusteluja, paneelia ja totta kai työpajat teille kaikille, missä pääsette sitten laittaa kädet saveen vielä vähän enempi. Ja haluaisin ehkä kerrata tässä sinne striimiin, että teillä on mahdollisuus myös kysyä kysymyksiä ja kommentoida. Niin kannattaa ihmeessä laittaa viestiä. Sitä chattia moderoidaan ja sieltä nostetaan sitten parhaat kommentit esiin. Ja totta kai kaikille teille täällä paikan päällä, niin kysykää ihmeessä kysymyksiä. Nyt on hyvä mahdollisuus sanoa jotain ajatuksia ja saada vastauksia yrittäjältä niihin. Tämä tapahtuma, tämä päivä toteutetaan yhteistyössä Aalto-yliopiston Nokian, Nordean ja Slushin kanssa. Ja muun muassa Slushiin arvotaan myöhemmin lippuja. Jos et ole koskaan käynyt, niin nyt on hyvä mahdollisuus voittaa lippuja sinne. Mä halusin esitellä myös DJ:n täällä kulmassa, vilkuta vaikka, että näkyy kaikille. Laura Vartio, joka on toiminut yrittäjänä taide- ja kulttuurialan sekatyöläisenä jo vuodesta 2007. Hän vastaa tänään meidän musiikeista. Jos teillä tulee jotain mieleen päivän aikana, tarvitte apua, jeesiä, niin Tatin henkilökunnan tunnistaa Tatin T-paidoista. Eli vetäkää hihasta, jos tarvii jotain tietää. Ja kun meitä on näin paljon täällä, niin on hyvä käydä myös hätäpoistumistiet varuiksi, jos tulee palohälytys. Tuolla oikealla on yksi, tai teistä katsottuna vasemmalla, mun käden osoittamassa suunnassa vihreä, eikö vaan. Siellä on yksi hätäpoistuminen, toinen on täällä valkoisen seinän edessä. Eli pitäkää ne mielessä varmuuden vuoksi. Ja vessat löytyy alakerrasta. Sitten kun tulee niille tarve, niin sinne pääsee. Mutta hei, tässä kohtaa ei sen pitempiä käytännön jorisemista. Aloitetaan Tatin johtajan esittelyllä. Mä pyydän tänne lavalle Liisa Tenhunen ruotsalaisin, joka tulee antamaan meille tervetuloa sanat. Joten Liisa, annetaan isot aplodit. Kiitos. Aivan mahtavaa nähdä näin iso joukko yrittäjyyden, bisneksen, yrittäjätarinoiden, esimerkkien ja työpajojen äärellä. Kiitos, kun olette tulleet. Maanantaina 5.9. vietettiin valtakunnallista yrittäjän päivää jo 25. kerran. Ja tänä vuonna Talous ja nuoret Tatilla on ilo ja kunnia vastata yrittäjäpäivän päätapahtumasta, että sitten näistä valtakunnallisista tapahtumista. Ja Take Off on yksi yrittäjäpäiväviikon tapahtumista, eikä suinkaan mikään pieni tapahtuma, vaan Euroopan suurin toisen asteen business-tapahtuma. Aplodit sille! Wow! Järjestämme Take Offin nyt 8. kertaa. Siirsimme sen sieltä marraskuun loskasta tänne syyskuulle, mutta yhteistyökumppaneina meillä jatkavat Slush ja Nordea edelleen. Ja tänä vuonna meillä on uusia kumppaneita Aallon kauppakorkeakoulu,
Nokia-yhtymä Aalto Junior ja Aalto IDPM. Kiitos, kun olette myös tekin mukana. Ja nyt kun mä saisin klikkerin, niin mä vaihtaisin tuossa slaidia. Tatin tavoitteena on, että jokainen nuori innostuisi työelämästä, hallitsisi omaa talouttaan ja tahtoo toimia yrittelijänä yhteiskunnan jäsenenä. Ja tätä työtä me teemme muun muassa yrityskylissä, jossa lähes kaikki 6. ja 9. luokkalaiset vierailevat. Käsi ylös, kuka on käynyt yrityskylässä? Vau! Wow, voi sanoa, että 99% kädet nousivat. Seuraava slaidi. Olemme koonneet palvelumme palvelupoluksi. Talouteen, työelämään ja yrittäjyyteen liittyvien asioiden käsittely syvenee, kun mennään alakoulusta sinne toiselle asteelle. Ottamalla käyttöön tämän TATin palvelupolun palvelut ja tuotteet, koulut ja opettajat varmistavat, että opetussuunnitelmissa olevat talouteen, työelämään ja yrittäjyyteen liittyvät asiat tulevat käsitellyksi. Helppoa vai mitä? Iloksemme olemme TATissa huomanneet, että nuoret arvostavat yrittäjien tekemää työtä. Tutkimuksemme mukaan nuoret ymmärtävät hyvin, mihin yrityksiä ja yrittäjiä tarvitaan. Sen, että yrittäjät ja yritykset tarjoamalla työpaikkoja ja innovaatioita synnyttävät hyvinvointia Suomeen. Moni nuori näkee yrittäjyyden myös yhtenä uravaihtoehtona. Noin kolmannes peruskoululaisista ja toisen asteen opiskelijoista voisi kuvitella toimivansa joskus yrittäjänä. Tosin käsitys yrittäjyydestä on aika yksipuolinen ja voi sanoa perinteinenkin. Kaikkia yrittäjyyden mahdollisuuksia ja muotoja ei vielä tunneta riittävästi. Yrittäjän päivänä minua haastateltiin radioon. Toimittaja halusi ennen kaikkea tietää, mitä uusia yrittäjyyden muotoja nuorille on tarjolla. Ehkä tässäkin asiassa olen vähän jurakauden tuote, kun totesin hänelle, että minusta ei niissä perinteisissäkään yrittäjyyden muodoissa nyt mitään vikaa ole. Meillä on tuhansia toimivia yrityksiä, joilla ei ole jatkajaa ja joiden omistaja haluaisi jo siirtyä eläkkeelle. Vuosittain Suomessa tehdään 2000–3000 yrityskauppaa ja sukupolven vaihdosta, mutta tämän määrän voisi helposti tuplata. Aina ei tarvitse aloittaa kaikkea alusta. Lisäksi esimerkiksi osuuskuntayrittäjyys vastaa hyvin nuorten arvomaailmaan. Toki mainitsin hänelle myös sen, että tänä päivänä on nuorten keskuudessa aika yleistä, että palkkatyö ja sitten osa-aikainen yrittäjyys yhdistetään, varsinkin tekemällä omasta harrastuksesta ja mielenkiinnon kohteista itselleen ammatti ja yritys. Mutta ei meistä kaikista tarvitse tulla yrittäjiä. Mutta yrittäjämäisiä valmiuksia me tarvitsemme. Olimme sitten yrittäjiä tai emme. Niitä tarvitaan työelämässä yleensäkin. Te hyvät nuoret olette siinä onnellisessa asemassa, että koskaan aikaisemmin koulujen opetussuunnitelmissa ei ole huomioitu yrittäjyyttä ja työelämän opetusta niin hyvin kuin nyt. Uusi lukiolaki velvoittaa lukiot, korkeakoulu ja työelämäyhteistyöhön. Tarttukaa tarjolla oleviin tilaisuuksiin ja myös te voitte olla aktiivisia ja ehdottaa eri oppiaineiden opettajille yhteistyöyrityksiä. Te nuoret olette myös erittäin hyvin verkottuneita. Otetaan käänteinen opetus käyttöön tässäkin asiassa. Tänään te nuoret olette keskiössä take-offissa. Yksi osa meidän työtä on tarjota esimerkkejä yrittäjyydestä. Haluammekin tarjota teille innostavia esimerkkejä ja yrittäjätarinoita, jotta useammalla teistä olisi mahdollisuus innostua yrittäjyydestä.
mahtavaa päivää teille kaikille. Kiitos vielä kerran, kun olette täällä. Kiitos paljon, Liisa. Ja kyllä mä voin komppaa täysin. Mä sanoisin, että nyt on paras aika koskaan ihmiskunnan historiassa olla yrittäjä. Että jos joskus, niin nyt on teknologian mahdollisuuksia. Miettikää vaikka yrityksen perustamista ennen Googlea. Miten se olisi tehty? Nyt on oikeasti loistava hetki alkaa unelmoimaan. Miten sitä voisi joskus ehkä tehdä? Mutta lähdetään liikkeelle ekalla puheenvuorolla ja kiinnostavalla tarinalla nimenomaan. Meille tulee H.P. Doodson, kansankynttilä ja ihmissoihtu, joka kertoo oman tarinansa siitä, että miten hänestä tuli maailmankuulu Doodson-hahmo ja yrittäjä. Annetaan isot aplodit H.P.lle. Moi. Miten menee? Jes. Hei. Mä en tosta tiedä, että onko se niinku mielenkiintoinen tämä tarina, mutta kerrotaan nyt, kun kerta pyydettiin. Mun tarina ehkä enemmän niinku tässä hetkessä, niin mä oon saanut tehdä 20 vuotta TV-ohjelmia työkseni. Mä oon saanut olla mukana porukassa, mikä on vienyt TV-ohjelmia 150 maahan ympäri maapalloa. Mutta toisaalta, että miten tähän pisteeseen ollaan päädytty, niin mä ajattelin avata teille vähän niin kuin mun työuraa, mitä kaikkea mä oon tehnyt, koska mä uskon myös siihen, että mitä enemmän sä oot valmis tekemään monenlaisia asioita, niin sen itse asiassa enemmän valmiuksia tulee tuonne myöhempään ikään. Ja ehkä lähdetään ihan tolleen niin kuin työhistoriasta. Mä nopeasti kahlaan sen läpi. Mun ensimmäinen kesätyö, mä oon ollut Seinäjoen seurakunnan poikaleireillä ohjaajana. Mä oon päätynyt ripareille ohjaajaksi. Mä oon ollut kehitysvammaisten leireillä ohjaajana. Ihan siitä syystä, että mä oon itse asiassa tykännyt siitä leirielämästä ja siitä ohjaajana olemisesta. Ja sitten myös aikanaan, niin mä olin Seinäjoen kesäsiirtolassa, olin muutaman kesän ohjaajana ja myös sitten apulaisjohtajana yhtenä kesänä. No sitten, töitä on pitänyt tehdä, jostain on rahaa pitänyt saada. Mun vanhemmilla ei ole ollut varaa antaa mulle niin kuin viikkorahoja, niin silloin mä oon heti kun oon päässyt vaan, niin kaikki työt, mihin mä oon päässyt, niin mä oon halunnut ottaa vastaan. Mä oon 3 kesää ajanut hautausmaalla nurmikkoa. Se oli itse asiassa kyllä ihan hauskaa hommaa silleen, että mulla oli tapana, että mä tervehdin aina asiakkaita aamuisin, toivotin siinä, kun ajelin niiden hautojen yli, että hyvää huomenta, ja siellä oli sitten eri vuosisadoilta ihmisiä. Mun ei ikinä kyllä vastannut mulle, sitä mä oon ihmetellyt, että nykynuoriso on ehkä vähän viihtyisempää siinä mielessä, että vastaatte. No joo, nurmikon leikkaus, mutta nurmikon leikkauksesta, tämähän on hauski, viimeisin vuosi, kun mä olin nurmikon leikkaana. Helpollahan ajatellaan, että nurmikon leikkausta tehdään juuri niin kuin lukioikäisenä nuorena. Niin mä olin 22, kun mä olin viimeisen kesän nurmikkoa leikkaamassa. Tarkoitan sitä, että mä oon itse halunnut ajatella, että niin kuin ei ole olemassa sellaista työtä, mitä mä en voisi tehdä jostain syystä. Kun mun mielestä kaikki työt on niin kuin hyviä ja jokaisella työllä on merkityksensä. Ehkä enemmän niin, että ei ole olemassa sellaista työtä kuin paskatyö. No sitten, lukion ykkönen kun alkoi, mä pääsin Seinäjoella urheiluliikkeeseen myyjäksi. Se taas tie johti siihen niin pitkään, että mä olin siellä lumilautoja myymässä. Sen takia, koska mä itse lumilautailin, niin mulla oli tietoa sit lumilaudoista. Ja siinä kohtaa lumilauta oli myös aika uusi juttu ylipäätään, että se oli tulossa vasta isosti markkinoille, niin sitten paikallinen liike halusi mut sinne ikään kuin asiantuntijana hoitamaan niiden lautojen myyntiä. Ja mä jatkoin sitä aina koko mun niin kuin yliopistouran ajan. Mä olin aina sitten niin kuin joululomat myymässä siellä, kun olin opiskelemassa. Mutta lukioaikana, niin koko lukioajan, niin joka talvi mä olin myymässä sitten lautoja siellä. Aluksi piti olla viikonloppuhommaa, mutta se itse asiassa kääntyi siihen, että noin 4 päivää viikosta, niin mä menin aina koulun jälkeen sitten suoraan töihin ja olin iltaan 8 asti töissä ja sitten kotiin ja läksyjen tekoon ja seuraavana päivänä kouluja taas töihin. Mutta mikä tässä oli siis syöty? Niin kuin sanoin, että se taloudellinen tilanne omassa perheessä oli sellainen, että ei sitä ylimääräistä rahaa oikeasti ollut.
niin mähän sain sieltä tienattua itselleni rahaa, jolla mä pystyin mahdollistamaan asioita. Pääsin käymään kavereiden kanssa hiihtolomareissun Rukalla, pystyin ostamaan itselleni uusia laskuvaatteita ja kaikki ihan vaan siitä syystä, että mä siellä töissä kävin. Sitten on päässyt myös kokeilemaan, yhtenä kesänä olin Eastwaylla, apupoikana oltiin rakentaa provinssiin lavoja ja sitä lavatekniikkaa erityisesti. Se oli kertaluontoinen kokemus, mutta mahdollisuus tuli, mä päätin, että tämähän pitää käydä katsomassa ja näkee, että mitä tämä tällainen homma on. No sitten mä olin rinnehiihtokeskuksessa töissä, Seinäjoella Jouppiskalla. Kaikki mahdolliset hommat, mitä siellä on ollut, lumetusta, lipunmyyntiä, mä olen ollut sitä parkkia tekemässä, ollut vuokraamossa antaa välineistöä, monenmoista hommaa. Ja sitten vielä työhöni kuuluu myös luokanopettajana oleminen, tai kuului ja nykyisin sitten yrittäjänä. No ehkä tällainen niin kuin aikajänne hahmottuu, että mistä tämä kaikki niin kuin tulee. 2000 mä kirjoitin ylioppilaaksi ja niin kuin kerroin, niin se työ alkoi mulla jo paljon aikaisemmin, eli noi kaikki ohjaajahommat ja muut, niin niitä mä tein jo ennen ylioppilaaksi kirjoittamista ja sitten sitä liikemyyjähommaa. Mutta tietenkin samaan aikaan, niin rakkaiden ystävieni kanssa, niin me keksittiin alkaa kuvaamaan ohjelmaa, koska me oltiin innostuttu siitä kuvaamisesta lumilautailun takia. Mä oon tavannut siis Juka, Jarpi ja Jarnon Jouppiskalla ja lumilautailu oli se laji, mikä meidät yhdisti. Ja koska lumilautailuun kuuluu videot, niin me haluttiin ruveta kuvaamaan videoita, mutta samalla kun me oltiin pitkät päivät siellä mäessä, niin me huomattiin, että no itse asiassa olisi mielenkiintoista vaikka kokeilla, että mitä jos tuosta hyndästä vetää stiikalla. Katsotaan, mitä siitä tulee. Ja Jarno taas, kun se tykkäsi kuvaamisesta, niin sillähän oli sitten kamera mukana, ja niinpä tavallaan niin kuin kamera rupesi kulkemaan meidän mukana ihan joka paikassa. Mutta tietoisesti ensimmäisen kerran, kun me ollaan TV-ohjelmaa alettu kuvaamaan, niin se tapahtui keväällä 2000. Eli just siinä keväänä, kun minä, Jarppi ja Jukka kirjoitettiin ylioppilaaksi, Jarno oli jo sitten päässyt lukion jälkeen tänne Helsinkiin ja sitten muun TV:llä ja sitä kautta siis ajatus siitä, että ruvetaan tekemään ohjelmaa. Miksi mä näitä kerron näin, niin ymmärrätte sen, että mä oon tehnyt montaa asiaa rinnakkain samaan aikaan. Ei ole sellaista, että nyt tehdään vaan tätä ja sitten tehdään tätä, vaan nämä on kaikki kulkenut lomittain. No, 2001 tuli ensimmäinen kausi muun TV:ltä ulos. 2001 mä oon astunut armeijan harmaisiin. Kävin siellä puoli vuotta, mutta myös sinä keväänä mä hain sitten OKL Joensuun. Tuolla on itse asiassa yksi virhe, se oli 2001, kun mä oon Joensuun yliopistossa aloittanut. No miksi näin? Mä nautin ihan hirveästi siitä kuvaamisesta, mutta mä en nähnyt itseäni missään tapauksessa niin kuin yrittäjänä. Enkä mä nähnyt, koska siihen se kuvaaminen ja se videotuotos, niin se on niin kuin jäävuoren huippu. Mutta siellä alhaalla on ihan hirveästi niin kuin toimistotyötä ja muuta. Ja mä en oikein itseäni nähnyt siihen, kun mä olin jo huomannut nuorena sen, että mä tykkään olla ihmisten kanssa. Mä haluan jonkun sosiaalisen ammatin. Ja sitten mä ajattelin, että no okei, että opettaja duuni, että siinähän saa olla niin kuin lasten ja nuorten kanssa tekemisissä. Että siitä mä varmaan tykkäisin. Niinpä mä hakeuduin sitten opettajaksi opiskelemaan. No samaan aikaan, siihen aikaan vielä, niin meidän niin kuin kuvausaikataulu oli sellainen, että pääsääntöisesti kesällä kuvattiin. Joten mä pystyin ihan hyvin opiskelemaan vuodet ja sitten kesällä painettiin kuvauksia. Ja sitten ne joululomat, niin sitten mä tein niin kuin, siellä urheiluliikkeessä töitä. Tai jos me kuvattiin jotain talvijuttuja, niin pari päivää pystyy aina käyttämään kuvauksia. No, tuosta näette ylipäätään, että miten nuo ohjelmajaksot on mennyt. Joensuusta 2007 muutin takaisin Seinäjoelle. Rupesin tekemään sijaisuuksia Seinäjoella. Mutta samaan aikaan myös, esimerkiksi 2007-2008 talvi, niin oli sellainen, että mä tein sijaisuuksia ja siellä Rinteessä töitä. Koska mä päätin myös, että mä haluan tehdä niin paljon töitä kuin vain on mahdollista. Ja totta kai mä tarttin rahaa niin vuokranmaksuun ja kaikkiin laskujen maksuihin, niin jostain piti sitä tuloa saada. Ja ehkä sellaiset niin kuin mielenkiintoisimmat hetket sitä vaihetta on niin, että tulikin yhtäkkiä Rinteestä kysymys, että hei, pääsisikö yöllä tykittämään? No yövuoro oli 10-6 aamulla.
Sitten mulla 8 alkoi sijaisuus. Sitten mä menin yläkoulun puolelle opettaa matikka, fysiikka, kemiaa. Ja sitten mä olin sen yön valvonut. Sitten pari tuntia, no siinä ei nukkua enää kannattu, niin se oli suihkuja töihin. Ja sitten oli onneksi hyppytunti, niin siinä kerkisi vähän nukahtaa ennen iltapäivän viimeisiä tunteja. Sitten kerkisin käydä syömässä ja menin taas illaksi sitten tykittämään. Ja tämä ehkä siitä, että mä itse uskon siihen, että niin kun se oma asenne ja halu tehdä asioita, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Ja yksi erittäin tärkeä asia on, teet mitä tahansa. On se työ mikä tahansa, niin jos sä teet sen niin hyvin kuin sä osaat, niin se kantaa tosi pitkälle. Niin hyvin kuin sä osaat. Aina kun käyt jossain työpaikassa ja meet seuraavaan, niin sillä työnantajalla on mahdollisuus ottaa yhteyttä sun edelliseen työpaikkaan ja kysyä, että minkälainen tyyppi tää oli. Ja vaikka se tuntuisi vähäpätöseltä, niin jos sä oot ajanut nurmikkoa hyvin, oot ollut ajoissa paikalla ja tehnyt hyvää jälkeä, niin saattaakin se palaute olla positiivista, jolloin se kantaa sua eteenpäin tai mahdollisesti aukaisee ovia sitten muihin työpaikkoihin. Pakko muuten sanoa, että aika siistiä, että on savukone puhekeikalla. Amerikan meininki. Niin, miten päästään tähän niin kuin yrittäjyyteen, niin mä tein luokanopettaja. Mä oon ollut kunnan virkamies, ajatelkaa. Tää oli muuten hauskinta. Mä oon käynyt haastattelussa opettajan virkaan Seinäjoella. Ja kun me oltiin sitten tehty tietenkin jo ohjelmia, me oltiin niitä kansainvälisiäkin tuotantokausia tehty, niin mä muistan aina, mä istun siinä, oli 3 henkilöä siinä paneelissa mua vastapäätä. Ja yksi tyyppi oli sellainen aika nyrpeä, ei oikein niin kuin puhunut ihan hirveästi mitään. Se oli tosi hiljaa ja sitten lopussa se katsoi mua näin ja kysyi, että mitäs jos susta nyt tulee kunnan virkamies, niin mitä sä luulet, että sun kaverit sanoo? Mutta tää on itse asiassa todennäköisesti, että hehän on niin kuin ikään kuin tiennyt kaikki vuodet, että mä tässä opiskelen opettajaksi, niin todennäköisesti ne onnittelee, jos mä saan työtä. Että mielenkiintoinen kysymys, mitä sun kaverit sanoo, jos sä saat töitä? Toivottavasti teille ei tule sellaista kysymystä koskaan työhaastattelussa vastaan. No joo, tein virkaa, mutta siinä kohtaa taas meidän Duutsonin hommat niin lähti menee niin, että kun mä pääsin virkaan, mä olin 5 vuotta töissä, jonka jälkeen mä jäin 5 vuodeksi virkavapaalle, kun me ruvettiin Jenkeissä kuvaamaan sitten Duutsonin Amerikasarjaa, joka sitten sinne 150 maahan saatiin levitettyä. Sen jälkeen taas tulin takaisin, 5 vuotta, me ei tehty Duutsoneitten kanssa ihan hirveästi mitään, joten sitten mä olin enemmän opettajana, kunnes tuli vaihe, että tuli ohjelma nimeltä Duutsonit tuli taloon. Sen kautta mulle kuvauspäiviä alkoi tulla pitkin vuotta. Sitä kautta tuli myös muita ja muita töitä, kunnes sitten viimeinen vuosi, minkä mä olin opettajana, niin mä huomasin yhtäkkiä, tai se syksy 2013, että mä oon sijainen omassa luokassa, jolloin mä päätin sen, että okei, nyt mun on niin kuin tehtävä hyppy. Jätettävä se opettajan työ, mistä mä nautin. Ja mä olin 2 työtä kuljettanut rinta rinnan koko aika, mutta sitten mä tein, nyt mun on pakko valita, että kumpaa mä teen. Koska se alkoi jo vaikuttaa niin, että samalla kun mä olin kuvauksissa, niin mä mietin, että ai niin, mitäs mulla on, että nyt kun mä meen takaisin, niin tolle oppilaalle piti hoitaa erityisopettajan kanssa joku juttu, tonkaan pitää katsoa yhtä asiaa ja muuta. Joten mä huomasin, että siinä kohtaa ne alkoi viemään energiaa niin kuin toisiltaan ne työt. Ja samalla kun mä olin sitten opettajana, niin sitten taas sai miettiä, että okei, nyt on tuolla kohtaa on kuvaukset tulossa, että mihinkäs me ollaankaan menossa, miten mä järjestän tänne sijaisen ja mitä asioita pitää käydä läpi ja niin edespäin. Joten 2014 mä hyppäsin pois opettajaduunista ja sen jälkeen mä olin virkavapaalla siinä 5 vuotta ja sitten mä irtisanouduin. Ja siitä eteenpäin mä oon ollut niin kuin yrittäjä, koska mä perustin sitten oman yrityksen. Ja hoidan nyt sen kautta sitten töitäni. Olen myös osakas Rabbit Filmsissä, joka on meidän oma tuotantoyhtiö, jonka Jarno aikanaan silloin perusti. Ja Rabbit Films on taas sitten kehittynyt ja mennyt eteenpäin näyttää erinäköisiä ohjelmia. Mä tiedän, tässä on aika ihan hirveän vähän,
Mutta yksi, minkä mä haluaisin, toi kuva, minkä te näette tuossa taustalla, niin mä tavallaan sen pohjalta, mitä mä oon elämässäni päässyt näkemään mun ystävien kanssa, mä oon päässyt kokemaan asioita, mitä mä en olisi ikinä koskaan uskonut, että mä pääsen kokemaan. Niin se oppi, mikä tästä on tullut, että tavallaan toi meininki, että hypätään, mentiin munat edellä niin kuin kaiteeseen ja muutenkin tehtiin kaiken näköisiä erikoisia stuntteja, temppuja, on puujaloilla kävellyt härkäaitaukseen ja päässyt juoksemaan tiikeriä karkuun ja niin edespäin. Niin elämässä mikään ei ole mahdotonta. Mutta se vaatii sen, että jos sulla on oma unelma, ja mä toivon, että sä löydät oman unelman, niin jos sä uskallat uskoa siihen sun omaan unelmaan ja oot valmis tekemään paljon töitä sen unelman eteen, ja uskallat pyytää vielä apua sun ympärillä olevilta ihmisiltä, niin sä pystyt ihan mihin tahansa. Teille nuoret on maailma auki. Ihan niin kuin se oli aikanaan meille, mutta nyt se on jopa teille ehkä helpommin saavutettavissa. Ja sitten parasta on se, kun elämässä ei tiedä, miten asiat menee. Tähän mun työhön liittyen, mä oon nuorena lumilautailussa, se on mun suurin intohimo. Ja mä halusin ammattilaiseksi. Mä en ikinä lähtenyt katsomaan sitä korttia, mitä se vaatii. Mutta mitä kävi? Viime vuonna mä tein Ettala Eeron kanssa, Ski Onein kanssa yhteistyön. Yhtäkkiä mä huomaan viime talvena, mä nousen hississä ylös Tahkolla, Vuokatissa ja Kasurilassa, että nyt mun työhön kuuluu lumilautailu. Ja mä käyn ottaa kuvia Ettala Eeron kanssa, joka on elävä legenda tuolla lajissa. Jos joku olisi mulle sanonut, kun mä olin 20, että hei HP, kun sä oot 40, niin sä lumilautailet paremmin kuin koskaan aikaisemmin. En olisi ikinä uskonut, ja niin vaan kävi. Asiat ei aina tule just silloin, kun sä niitä haluat, mutta ne saattaa löytää uuden tien. Pahoittelut, että tää oli lyhyt aika, mutta mä toivon, että teillä on joitain kysymyksiä ihan mihin tahansa. Siis saat kysyä mitä haluat, mä lupaan vastata aivan mitä sattuu. Jos teillä on jotain, on se duutsoneihin tai mihin tahansa liittyviä asioita. Annetaan ensin isot aplodit, kiitos. Niin ehkä mä kiteytän sen, että tieni yrittäjäksi ei ole ollut se normaali. Mä vähän ajauduin, kun mä oon halunnut mennä vähän aallon mukana sinne tänne, mihinkä elämä mua kuljettaa. Ajautuminen on yllättävän hyvä juttu. Se vie vaikka mihin. Se on erittäin hyvä juttu. Hei, otetaan joitain kysymyksiä HP:lle. Käsi pystyy, mahtavaa. Otetaan sieltä, sä olit nopein, niin saat ensimmäisenä puheenvuoron. Meillä on Tuuli ja Oliver täällä, jotka jakaa mikkejä, joten siitä. Ensimmäinen kysymys. Lauri Pesonen Ressun. Joo, tosiaan Lauri Pesonen Ressun lukiosta. Kysyisin sitä, että tuossa oli aika paljon juttuja, mitä sä teit yhdessä kohtaa, esimerkiksi toi opettaminen ja lumettaminen samaan aikaan, niin oliko se niinku henkisesti kautta fyysisesti, sit niinku, tuliko se jossain kohtaa niinku raja vastaan, kun tuntuu, että itselläkin tulee raja vastaan aika usein, vaikka ei nyt ole ihan paljon, yhtä paljon tekemistä kuin sulla oli, niin onko tähän jotain neuvoja tai kokemuksia? No, raja voi tulla vastaan. Eihän mä sitä montaa päivää onneksi joutunut tekemään. Kyllähän se niin kuin yöunettomuus, niin se ajo niin kuin virtaa pois. Mutta ehkä se asennoituminen siihen, että mitä on valmis tekemään. Mä oon itse halunnut ajatella niin, että mitä enemmän mä teen asioita, niin sen enemmän mä saan kokemusta ja ymmärrystä monelta eri työkentältä. Ja ehkä se, että kun ikinä ei tiedä, että mihinkä mä oikeasti päätyn. Ei munkaan siis ala, mitä mä opiskelin yliopistossa, niin joo, mä kävin tekemään sitä, mutta nyt mä oon tehnyt kaikkea muuta ja päässyt näkemään, niin mä koen, että se on vahvuus, että on valmis tekemään. Omat rajat pitää tunnistaa siinä. Kyllä mäkin väsyin niin paljon, että mä sanoin niin kuin siellä rinnehiihtokeskuksessa, että mä en voi tulla enää yöksi töihin, jos mulla on niin kuin sijaisuus. Ja ton voi allekirjoittaa täysin. Ja tähän pakko sanoa yksi asia asenteesta. 2016 mulle tuli uusi koti Seinäjoelle, oli uudet sängyt ja kaikki muut, ja silti mä ajoin töihin Helsinkiin ja mä nukuin toimiston sohvalla 3 vuotta. Joka tarkoittaa sitä, että mä nautin niin paljon tästä mun työstä, että mä en antanut sen haitata, että mä nukun toimiston sohvalla, vaikka olisi
kuinka kiva uusi koti. Ja se oli asennoitumiskysymys, koska mä itse tajusin sen, että jos mä nyt antaisin itselleni luvan, että vähän niin kuin hiertää ja anteeksi, että vituttaa, että täällä mä oon niin kuin toimiston sohvalla, niin jos mä annan itselleni siihen luvan, niin mähän alan kiertää sitä kehää. Mutta mä voin kääntää sen myös positiiviseksi. Kuinka makeeta on, mä nukun toimiston sohvalla, alakerrassa on kauppa, yläkerrassa on kuntosali, en mä tarvitse mitään muuta. Otetaan vielä nopea kysymys. Tässä edessä oli toinen. Kellä oli käsi pystyssä äsken? Siinä. Moi, eli Oskar Orko Etutoulun lukiosta. Ja mulla oli kysymys, että mikä se sun ensimmäinen business oli ja minkä ikäinen sä oikein olit perustaa sen? Niin, ensimmäinen business. Itse asiassa tällä hetkellä hauskaa on se, että oma yritykseni, niin mä olen tavallaan se firmani tuote. Eli mun työhöni kuuluu TV-ohjelmissa esiintyminen, sitten on mahdolliset vaikkapa kaupalliset yhteistyöt somessa, niitä mä en ole itse asiassa juurikaan tehnyt, mutta mä olen tavallaan se tuote. Eli sen takia myös esimerkiksi, miksi mun täytyy pitää huolta itsestäni, on se, että mä pystyn tekemään töitä. Mulla ei suoraan ole sellaista bisnestä, mitä pystyisi kasvattamaan, koska myös aika on rajallinen. Ja mä oon ollut työntekijä tosi paljon pitkään, ennen kuin mä olen nyt sitten yrittäjä. Kiitos kysymyksestä. Kiitos, erittäin hyviä kysymyksiä. Olette selkeästi fiksua väkeä. Katson sinne sivupöytään, että onko striimistä kysymyksiä? Ei ole. No mut hei, me mennään eteenpäin ohjelmassa. Kiitos todella paljon. Kiitos kaikille. Ihanat nuoret, muistakaa, teille käy hyvin. HP sanoi hyvin sen, että pitää kokeilla erilaisia juttuja. Ja HP:n kanssa samaa mieltä oli arvatkaa kuka. Michelangelo. Michelangelot kysyttiin aikoinaan, että miten sä onnistuit tekemään noin upean patsaan Daavidista. Iso valtava marmoripatsas. Hän sanoi, että se oli helppoa. Hän talttasi kaiken pois, mikä ei ollut Daavidia. Ja tämä voisi olla meillekin ehkä opetus, että jos ei tiedä, mikä se oma juttu on, jos ei vielä löytänyt sitä, että jos sitä ekaa unelmaa tai intohimoa ei ole, niin mitä pitää tehdä? Pitää kokeilla kaikenlaista, jotta oppii, mikä ei ollutkaan minua. Eikö vaan? Et se, että löysi jotain, että tämä ei ollut mun juttu, on yhtä arvokas, koska sitten lopulta, kun tarpeeksi poissulkee eri juttuja, niin lopulta jää se David jäljelle, eikö vaan? Eli kuka sä oot ja minkälainen sä oot. Mutta mennään eteenpäin tässä kohtaa, ja mä pyydän lavalle Purva Ganoon, joka on IDBM, eli Aallon International Design and Business Management -maisteriohjelmasta. Hän tuo IDBM:n terveiset meille tänään. Annetaan aplodit. So I have the wonderful job of following after one of the dude sons. So let's give it a shot while the slides get ready. My name is Apurva. I am a doctoral student here at Aalto. So first of all, welcome to Otaniemi and welcome to Aalto University. I'm from the program called IDBM, which stands for International Design Business Management. While the slides get ready, a bit about myself. So as you can see, I'm probably not from Finland. So I grew up in India, or I was born in India, grew up actually in Vaasa, Finland, then moved to Malaysia, and then came back to Finland to do my bachelor's in engineering, and then switched over to the dark side of business and did IDBM, and now continuing here at Aalto doing my PhD. So this might look familiar to you. So this is Aalto University, and so the program I represent, IDBM, is officially in the School of Business. And so, but what I would like to tell you is that we are actually an Aalto within Aalto University. So we are a master's program, but we take students from all the disciplines, so business, design, and technology. And so I understand that this might come very soon, very far into the future for some of you, especially as you are high school students, but just something to consider. Yes, so like I mentioned, business design and technology since 1995. And so some of you who might be clever enough, you know that Aalto University is 2010. And so when I say Aalto, before Aalto,
that's what I mean, that IDBM actually started as a minor between three different universities at that time. And because the idea was bold enough, Aalto was founded, and then we became a master's program, taking students from all the different disciplines. And so what we actually do is three simple things. We design, we create, and we lead. And so what I mean by that is that by putting people who are different, who are diverse in terms of gender, in terms of culture, in terms of disciplines, in terms of all kinds of diverse factors, we're able to look at problems that maybe others are not able to see. Because I think it was Slush who very carefully and very precisely said that you can only solve the problems that you see yourselves. So by increasing the diversity, by increasing the field and exposure, we're able to solve problems that maybe one of us individually cannot see. And then to solve problems, we of course need to be creative, but we also need to lead. So, next slide, please. So, where do our students end up? Well, they end up everywhere. So many of our students have become founders and CEOs, designers, researchers, scientists, and developers. But of course, what does that mean in practice? In practice, it means that they create products and services of the future. They work in the R&D departments on innovation and design thinking, business development, and sales and marketing. But the goal is to create meaningful innovations, create solutions to the real world problems of today. Next slide. And so we also collaborate with a lot of companies, and I'm guessing many of these are maybe more familiar to you than IDBM. So what we do is actually we pair our students with some companies and work together to solve problems. So every year we have 10 to 12 different companies that we work with. But that's not it. We also invite some of our alumni who have now started working in these organizations or even founded some of these organizations that you see here to come back and teach with us, our students, and to really make a difference on the community. And so probably some of these, like Aalto ES, you maybe know, and also Slush and BTT and Fortum, for example. And so what it means is we're experience-driven. In simple terms, it means we don't have exams. But what it actually means is that we believe that experiential learning, by actually applying what you're studying, creates the best results. So by reflecting on what you do and how can you actually make a difference in this world. So kind of backing what we teach with research and education. Next slide. And so what it drives down to is about being meaningful, creating meaningful value, to doing meaningful design. So not just design, as many may think, as, you know, making something pretty, but actually using design as a driver to look at the tensions that we have in the world today and solving them. Meaningful research. So research that can actually benefit society at large. And of course, all of that drives into meaningful innovation. And so just to, maybe these all sound like buzzwords and, you know, it's really hard to see this in practice. So I actually have an example. So there is an architect called Aravena who is originally from South America. And so in Chile, after one of the earthquakes that happened, he was tasked with creating housing for the socially deprived. And so they had budget. They didn't have unlimited budget. So he had to make some tough decisions. And so in that, he was left with two options. So in every house, there was the possibility to have either a bathtub or a water heater. And so the budget only allowed for one. And so he asked that question from the people living who were going to live in the house themselves. So I would actually like to pose that question to you. So if you had the budget to create housing for the socially deprived, so poor people, people whose livelihoods have been lost, and you had the budget to either put a water heater or a bathtub, which one would you choose? So how many of you think you would go with the water heater? And how many of you would go with the bathtub? Brave one. So you're actually one of the right ones. And that's exactly about what we try to teach our students. Because exactly, I actually answered the same thing. I would have thought a water heater made sense. But these were people who don't have money to actually power the water heaters. They actually don't have the money to buy gas even. So what they actually needed was a water, like a bathtub. And they were not using it as how we would think about, you know, actually relaxing after a long day. But it was a way to store water.
And so that maybe boils down everything we try to do is that we work with people to solve problems that other people face, and it's all about driving empathy. So yeah, problems, perspectives, people, and potential. And I hope this was a very quick intro to IDBM, and I wish you the best of the day forward. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Otetaan seuraava keynote sisään. Meille tulee Aalto-yliopiston alumni ja Monochrome vaikuttajamarkkinointiyrityksen perustaja Matilde Pelkonen kertomaan siitä, että miten tulla menestyväksi yrittäjäksi ja minkälaisia mahdollisuuksia Aalto-yliopisto tarjoaa yrittäjäksi ryhtymiseen. Joten Matilde, tervetuloa lavalle. Kiitos Perttu. Eli mä oon tosiaan Matilde Pelkonen, vaikuttajamarkkinointitoimisto Monochromen toinen perustajista ja luova johtaja. Lisäksi mä oon siis valmistunut täältä Aalto-yliopistosta 5 vuotta sitten. Ihan alkuun mä haluan kysyä teiltä, kuinka moni teistä on ajatellut yrittäjyyttä yhtenä tulevaisuuden vaihtoehtona? Käsi ylös. Jos mä täältä savun takaa nyt näen, niin sanotaan, että ehkä semmoinen 90%. Wow, hieno homma. Mun seuraavan 15 minuutin aiheena on kertoa teille yrittäjyydestä, se mun oma uratarinani ja myös siitä, että miten Aalto tukee sitä yrittäjyyttä. Mä tajusin, että mä en ole vielä laittanut mun ekaa slaidia päälle täällä, mutta ei se haittaa mitään. Se Monochrome, me ollaan siis tosiaan vaikuttajamarkkinointitoimisto, sen takia täällä on näitä tällaisia giffejä, ne on meidän kampanjoista. Mitä me siis tehdään, niin me yhdistetään sopivimmat vaikuttajat ja brändit yhteen. Eli tässä nyt on esimerkiksi Tume tämän vuoden Risella brändilähettiläsyhteistyössä tai yhdestä TikTok-pätkästä. Sitten tässä on kotimaisen Sinin uusi puhdistusaine tabletin yhteistyö Hanna Angelvuolta. Eli toisin sanoen, me etsitään sopivimmat vaikuttajat, sitten me ideoidaan siihen kampanja ympärille, ja sitten kun se menee toteutusvaiheeseen, me katsotaan, että kaikki menee niin kuin pitää mennä, vaikuttajat tekee hommansa, ja me autetaan siinä parhaamme mukaan. Ja sitten tietysti lopussa analysoidaan tulokset niihin alussa laitettujen tavoitteiden pohjalta. Tässä on mun oma aikajanani viimeisen 12 vuoden ajalta. Eli voisi oikeastaan sanoa, että mun yrittäjäpolkuni lähtee siltä penkiltä, missä te nyt olette. En nyt kirjaimellisesti, mutta mun yhtiökumppanini Emma Naumasen kanssa me oltiin samassa lukiossa Helsingin Norssissa. Tosin silloin ei vielä todellakaan tiedetty sitä, että myöhemmin tullaan yhdessä perustamaan yritys. Sitten mä oon siis tosiaan opiskellut Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulun puolella pääaineenani markkinointi. Ja tähän väliin tähän tulee semmoinen hauska sivujuoni ja yhtymäkohta tuohon edeltävään HP:n puheeseen. Nimittäin mäkin oon luokanopettaja ja opiskellut Helsingin yliopistolla kasvatustieteellisessä laitoksessa. Eli kohta myös sieltä maisteri, ja itse asiassa tällä hetkellä mä teenkin päivätöinä opettajan töitä Myllypurossa. Mulla on ihana nelosluokka siellä. Ja se tarkoittaa sitä, että mä oon nyt ollut tämän vuoden pois meidän Monochromen operatiivisista töistä, eli niistä päivittäisistä töistä. Mutta yritys pyörii erinomaisesti. Siellä on Emma Naumanen, eli tämä mun yhtiökumppani, niin meidän toimitusjohtaja, joka pyörittää pakettia meidän vajaa 10 hengen tiimin kanssa. Sitten kun jos katsoo tätä niin kuin yrittäjyyttä, niin mä koen, että mä oon aina ollut aika yrittäjähenkinen, tykännyt keksiä kaikenlaisia ideoita ja toteuttanut omia projektejani. Mutta se sitten semmoinen ensimmäinen ihan kunnon yritys, tai no,
kunnon ja kunnon, mutta kuitenkin, että laitoin toiminimen pystyyn, oli siinä kohtaa, kun piti hakea kauppikseen. Ja no, sitten mä tajusin, että hetkonen, mä oon nyt unohtanut, että siihen kokonaan hakea kesätöitä. Ja sitten siinä vapun tienoilla mä keksin, että no okei, mitä jos mä järjestäisin kesällä tällaisia lasten seikkailuviikkoja, että vähän pikkupanda metsästystä Korkeasaaressa ja niin poispäin. Ja niin mä sitten teinkin. Taloudellisesti se ei ollut kovin menestynyt. Mä luulen, että mä otin vähän ehkä takkia siinä, mutta hirmu arvokas kokemus se, että miten perustaa esimerkiksi se oma toiminimi, miten luoda nettisivut. Sitten toisen kerran mä laitoin yrityksen pystyyn siinä kohtaa, kun mun olisi oikeasti pitänyt aloittaa maisteriopinnot Aallossa, niin mä olin mun kaverin luona Nitsassa siellä ihanassa Etelä-Ranskan auringossa, ja mä keksin, että ehkä mä voisin vähän pidentää tätä lomaa ja jäädä tänne kirjoittamaan kirjaa. Ja sitten me yhdistettiin siihen tällainen, että toteutetaan lapsille hyvän tekeväisyystempauksia sen kirjan tuotoilla. Ja siinä oikeastaan aika sama juttu, että se oli hirmu arvokas kokemus itselle. Siitä sai tosi paljon itsevarmuutta ja motivaatiota kaikkeen tekemiseen ja myös ihan älyttömästi taitoja, mutta ei se ehkä sitten semmoinen niin kuin menestystarina ollut, mitä me itse ajateltiin, että se olisi ollut. Ja sitten siinä kohtaa, kun mä tulin sieltä Ranskasta takaisin tänne Suomeen jatkaan opintoja, oli taas vähän samanlainen tilanne, että pitää hommaa joku kesätyö. Ja no, mä olin ajatellut, että mä saan mitä tahansa töitä, koska mulla oli niin suuri itsevarmuus niistä yrittäjähommista, mitä mä olin tehnyt, mutta ei se sitten ihan ollutkaan sillä tavalla. Ja sitten oikeastaan vähän sattuma ja hyvän ystävän suositus johdatti mut ja myös Emman siihen, että me päädyttiin perustamaan Suomeen Foodoraa. Eli toisin sanoen Foodora oli silloin perustettu Berliinissä ja oli lanseeraamassa kaikkiin Euroopan maihin käytännössä. Ja tämä on siis vuotta 2015, kun esimerkiksi Wolttia ei vielä silloin ollut eikä mitään ravintolaruoan kotiin kuljetusta. No joo, ja se olikin sitten oikeastaan niinku se kaikista arvokkain kokemus sille omalle yrittäjätielle. Sikäli, että tai no, se ei tietenkään ollut, me oltu yrittäjä, meillä ei ollut omaa riskiä siinä, eikä mitään omaa investointia, mutta se, että laittoi ihan alusta alkaen jonkun toiminnan pystyyn, sainattiin ravintolat mukaan siihen, ja ihan jopa tehtiin niitä pyöräkuljetuksia siinä alussa. Mä menen kohta tarkemmin tuohon, että miten sitten Monochrome syntyi. Mä ajattelin, että tämä voisi olla ihan selkeyttävä tämmöinen kaavio tähän, että miten tämä Aalto-yliopisto nyt oikein toimii. Mutta tosiaan mä nyt puhun siitä, mitä mä oon itse opiskellut. Mutta tosiaan Aalto-yliopiston allahan on yhteensä 6 korkeakoulua, joista kauppakorkeakoulu on yksi. Ja sitten siellä kauppakorkeakoulun alla on vielä eri laitoksia, joissa voi opiskella. Ja niistä se markkinointi, mikä on ollut mulla pääaineena, on yksi vaihtoehto. Ja sen markkinoinnin mä itse valitsin sen takia, koska se, no, mua itteni kiinnostaa hirmuisesti myös kaikki käyttäytymistieteet, psykologia, sosiaalipsykologia ja oikeastaan markkinointi tarkastelee myös niitä, mutta siinä niin kuin kuluttajakäyttäytymisen kontekstissa. Ja sitten myös itse asiassa Emma, yhtiökumppanini, opiskeli markkinointia ja jossain kohtaa opintoja, kun siellä oli paljon ryhmätöitä, me tajuttiin se, että tämä toimii aika hyvin, että ehkä jossain kohtaa voisi perustaa yrityksen ja sitten voisi tehdä sen yhdessä. No niin, mitä sitten Aallosta mä oon saanut tähän omalle yrittäjän tielleni? Mä koitin kiteyttää nämä nyt 3 kohtaan. Ihan ykkösenä se, että yliopistossa ja oikeastaan missä tahansa koulussahan oppii ihan hirveästi ja saa ihan kauheasti tietoa, jos haluaa saada. Toki sen koulun voi käydä myös silleen, että ei opi yhtään mitään.
mutta se on oikeastaan itsestään kiinni, että sitten kun onnistuu opiskelemaan sellaisia asioita, mitkä kiinnostaa, osaa luoda niitä kysymyksiä siellä, niin sitten löytää niihin niitä vastauksia. Ja sitten kun tässä nyt sanotaan, että jokainen kurssi voi valmentaa yrittäjyyteen, niin se tarkoittaa sitä, että sitten kun on niitä vähän tylsempiäkin kursseja kauppiksessa, mä myönnän, että sitten voi ehkä saada, niin kuin, no mä puhun nyt vaan omasta puolestani, mutta voi ehkä saada jostain yritysjuridiikan perusteesta eri tavalla irti, kun miettii, että mitä mä voin tästä saada siihen omaan yritykseen, jota ei tarvitse vielä silloin olla, mutta että miten tämä voi tukea mua sillä mun yrittäjän tielläni. Sitten kakkospointtina yliopisto ja Aalto-yliopisto tarjoaa näkökulmia, ja tässä mä haluan nostaa erityisesti vaihto-opinnot. Musta tuntuu, että ei, tai mä oon oikeastaan aika varma, että ei meidän yritystä olisi koskaan perustettu, jos mä en olisi ollut Israelissa Tel Avivin yliopistossa vaihdossa. Ja siihen oikeastaan syynä se, että sit kun lähtee siitä omasta kuplastaan tai siitä omasta totusta elinympäristöstään pois, ikään kuin zoomaa ulkopuolelle ja pystyy sieltä tarkastelemaan sitä maailmaa, niin tajuaakin, että hetkonen, että eipä toi Suomen markkina nyt niin kovin iso ole, että kyllä me nyt voidaan sinne yksi yritys perustaa. Ja toki tätä tuki se, että Israel on yksi maailman isoimmista startup-habeista ja siellä on muutenkin tosi yrittäjälähtöinen meininki. Mä olin siellä silloin, kun tämä meidän Monochrome-idea syntyi. Sitten kolmantena pointtina mä haluan nostaa tällaisen Aalto Venturesin, mikä on Aallossa poikkitieteellinen ohjelma, yrittäjyysohjelma. Eli se yhdistää kaikilta eri kouluista, tai siis no, kaikki. Sinne voi mennä ihan opiskelisit kauppiksessa tai tekniikan tai taiteiden puolella. Ja se keskittyy puhtaasti yrittäjyyteen ja siellä on semmoinen tekemällä oppimisen meininki. Ja itse asiassa sen kautta mä ekaa kertaa kävinkin siellä Israelissa. Meillä oli opintomatka sinne. Me mentiin paikallisiin yrityksiin ja alku- ja keskivaiheen sijoitusyrityksiin tutustuun. Eli aika upeata mun mielestä, että Aallos pystyy pääsemään myös tällaisille ulkomaan ekskursiomatkoille. Sitten bonuksena uskottavuutta, itsevarmuutta, verkostoja. Niitä ei voi koskaan korostaa liikaa. No, sitten mennään siihen, että miten meidän yritys syntyi. Ja sitten, että miten edetä, kun teki. Moni teistä, melkein kaikki, ajatteli, että ehkä jonain päivänä voisi olla yrittäjä, niin se on ihan relevantti kysymys, että mitä sitten siinä kohtaa, kun se yritysidea syttyy. Meillä voisi sanoa, että tämä kuva oli sellainen niin kuin kimmoke siihen. Siinä on Sara Siepin susiruuat. Me oltiin silloin vielä Foodoralla töissä ja meillä oli paljon markkinointibudjettia tehdä erilaisia juttuja, oli TV-mainosta, radio, ulkomainontaa ja sitten me kokeiltiin myös Instagramissa. Ja tämä Sara Siepin kuva, jossa oli toi koodi, me pystyttiin sitä kautta saamaan tulokset. Me saatiin tästä 6 kertaa enemmän asiakkaita kuin radiomainoksesta, joka oli maksanut silloin 1000 euroja enemmän kuin tämä susi-ateria. Ja me tajuttiin, että hetkonen, että jos tämä on näin tehokasta, niin todellakin tätä pitäisi tehdä enemmän, mutta siinä pisteessä, missä mä toimin meidän Foodoran markkinointijohtajana, niin en mä pystynyt alkaa tekemään pelkästään jotain vaikuttajahommeleita. Eli tajuttiin se, että tähän tarvisi jonkun yrityksen ja silloin 2015-2016 sellaisia ei vielä Suomessa ollut. Sitten mitä sitten siinä kohtaa, kun se idea on tullut ja lähdetään toteuttamaan? Oh no, kuulostaa, että mun aika on loppumassa. No, ihan ykkösenä aseta tavoite ja määräaika sille projektille. Hanki testiasiakas, eli semmoinen, joka ei maksa tai maksaa ihan minimikulujen verran.
teille ja te teette testin sitä varten, jotta te saatte siitä referenssin muita asiakkaita varten. Ja sitten sen jälkeen tehdään tällainen niin kuin pienin mahdollinen tuote, jolla pystytään lähteä lähestyyn asiakkaita. Eli ei todellakaan mitään nettisivuja tässä vaiheessa, vaan ihan joku sähköpostiliite tai joku lappunen A4, jonka kanssa mennään ja ollaan silleen, että hei, tässä on tämä meidän juttu. Ja sitä kautta saadaan niitä uusia asiakkaita. Ja sitten tosi tärkeä pointti, että ala heti myymään. Eli eihän sitä kauppaa tule, jos se ei myy. Ja joka kerta, vaikkei sitä kauppaa tulisikaan, niin jokainen myynti tapaaminen on sellainen, jossa se tuote kehittyy, kun saa sitä arvokasta palautetta niiltä asiakkailta. Ja minimoi kulut. Esimerkiksi älä hommaa hienoa toimistoa ennen kuin siihen on varaa. Mekin oltiin eka vuosi tällaisessa Microsoftin niin kuin coworking-tilassa, joka oli täysin ilmainen. Okei, sitten mun vika slaidi. Saanko mä sanoa tästä vielä? Kiitti. No niin, tässä on mun 5 vinkkiä yrittäjyyteen. Ai niin, muuten mä unohdin alussa sanoa yhden tärkeän pointin, että mun tavoite tälle esitykselle on se, että jokainen teistä saisi tästä edes yhden vinkin tai ajatuksen itselleen. Toivotaan, että ne tulee nyt viimeistään tässä. Eli hankin myyntikokemusta, ihan sama mitä myyntikokemusta, mutta se on ihan todella niin kuin tärkeässä avainasemassa yrittäjyydessä. Ja mikään ei tunnu sen paremmalta kuin se, kun diili menee läpi. Eli se on myös hauskaa. Sinnikkyyttä, sitä voi harjoitella ihan arkielämässä. Jaksaa tehdä tahdonvoimalla asioita, siivota ja tehdä koulutyöt loppuun, käydä juoksulenkillä. Sitten tästä kolmosesta, ratkaise ja lopeta valitus. Usein se on hirveän helppo löytää niitä ongelmakohtia kaikkialta, mutta, ja se on se eka vaihe myös siihen yrittäjyyteen, että löytää ongelmat, mutta se oikeasti tapahtuu vasta siinä kohtaa, kun keksii siihen ratkaisun. Ja sitten jos vielä myy sen jollekin, niin sitten on periaatteessa jo yrittäjä. Dokumentoi. Mulla on aina itsellä kynä ja paperi. Kannattaa tyhjentää päästä sitä juttua. Ja älykello on hirmu hyvä. Ja sitten loppukaneetti. Että ei se yrittäminen ole sen vaikeampaa kuin mikään koulutyökään. Eli antakaa mennä vaan. Kiitos. Kiitos paljon Matilde. Otetaan yksi nopea kysymys. Annetaan nyt striimiin mahdollisuus ensin. Onko tullut kysymyksiä? Eli striimistä kysyttiin, mitä unelmia sinulla on nyt? Okei. Okay. Mulla on itse asiassa aika paljon unelmia. Mutta sanotaan, että yksi semmoinen juttu on, että nyt kun on, tämä, niin kun on yrittäjä ja nyt on myös tämä opettaminen, mikä on tosi niin kun mulle semmoinen sydämen palo, niin kuinka jonain päivänä voi yhdistää nämä kaksi asiaa toisiinsa? Hyvä vastaus. Kiitos paljon Matilde. Kiitos. Seuraavaksi mennään osioon, mitä ainakin mä odotan paljon, nimittäin paneelikeskustelu siitä, minkälaista on olla nuori yrittäjä. Mä pyydän tänne seuraavat 4 nuorta yrittäjää vähän kertomaan kokemuksistaan. Eli saan en esitellä Kasper Rautalinko, IR Corporation. Tuu vaan tänne. Lotta Sipilä, Lotta Consulting. Atte Pohjanmaa, Vertix. Ja Teija Tähtinen, Fiksu Ruoka. Annetaan yhteensä aplodit. Siihen voi istua, kyllä. Ja mikki kiertää sitten. Lähdetään liikkeelle. Hei, kertokaa ihan lyhyesti, kuka oot, mitä teet, vähän omasta taustasta. Jos lähdetään vaikka tästä, kun sulla on mikki. Jes, mä oon tosiaan Tea ja mä oon itse asiassa myöskin aallon kasvattaja tästä Otaniemestä. Mä eksyin aikanaan kasvuyritysmaailmaan Slushin kautta, johon mä menin opiskeluaikana vapaaehtoiseksi. Ja nykyisin mä vähennän ruokahävikkiä fiksuruoka.fi-verkkokaupan kautta. Toisin kuin nämä muut tässä rivissä, niin mä en itse asiassa ole yrittäjä, vaan mä oon työntekijänä Slushilla. On Slushillakin ollut, mutta fiksuruoalla nykyään. Mutta mä oon kokenut, että tällaisessa pienemmässä yrityksessä tai startupissa työskenteleminen voi olla tosi hyvä oppimispaikka, jos vaikka haluaa oman yrityksen perustaa joskus myöhemmin. Et mä oon esimerkiksi fiksuruoalla päässyt näkemään, miten me ollaan kasvettu ihan kourallisesta ihmisiä yli 50 hengen tiimiksi, ja miten me nyt viimeisimpänä ollaan avattu verkkokauppaa myöskin Hollantiin.
Kiitos. Morjesta, moi. Mun nimi on Atte Pohjanmaa. Mä perustin lukiossa firman nimeltä Vertix Oy. Ja lukiosta mennyt eteenpäin nyt 4 vuotta. Ja mä työllistän 30 henkeä. Tänä vuonna tehdään yli 2 miljoonaa euroa liikevaihtoa. Ja yrittäjyys on ihan sikasiistiä. Mun nimi on Lotta Sipilä ja mulla on lastenhoitoyritys Bambini. Työllistän sillä noin 10 kevyt yrittäjää ja lisäksi teen itse töitä myyntiassarina. Joo, morjesta kaikki. Mä oon Kasper Rautalinko ja tosiaan mulla on tommonen firma kuin IR Corporation Oy ja siinä on itse asiassa pieni kirjoitusvirhe, semmoinen kuin Boba Bike, se on yksi meidän firmoista ja tosiaan meillä on muutama eri juttu, eli tehdään vaatepainoa yrityksille, urheiluseuroille, tehdään kasabihuppareita, mä hartaasti toivon, että siellä on meidän asiakkaita kanssa tuolla. Ja sitten meillä on Boba Bike, joka on Suomen ensimmäinen tämmöinen kahvilafillari, joka myy Bobaa, joka on nyt ollut tosi tämmöinen niin kuin suosittu kuplatiejuoma. Ja sitten tuodaan kans sähköautoja, hybridiautoja ympäri Eurooppaa Suomeen, eli sen lisäksi, että täällä on varmaan meidän asiakkaita, niin joku teidän isistä ja edestä ajaa varmaan meidän tuomalla autolla kanssa. Monipuolinen kattaus. Hei, ihan alkupuheenvuorossa me kuultiin Liisalta se, että tulipa meistä yrittäjiä tai ei, sitä yrittäjämäistä asennetta ja niitä valmiuksia tarvitaan. Mitä te sanoisitte, että minkälaisia ominaisuuksia yrittäjä tarvitsee tai mikä on teitä auttanut, ainakin tässä alkuvaiheessa? No mä voin aloittaa vaikka sillä, että mun mielestä tärkein ominaisuus yrittäjyydessä on semmoinen niin kuin loputon tahto mennä eteenpäin, että ura on täynnä kaikenlaisia vaikeuksia, ne on välillä ihan hemmetin isoja. Ne on semmoisia, mitä ajattelee, että ei nämä voi olla totta, että me joudun käsittelemään tällaisia asioita, että eihän nämä niin kuin voi kuulua mun uralle. Mutta myös niissä kaikkein isoimmissa ongelmissa, mitä vaan firmasta tulee joka vastaan, niin pitää vaan niin kuin tehdä vaan ja uskoa, että parempi päivä koittaa joku päivä. Ja no mä oon päättänyt aina valita sen, että aina koittaa parempi päivä ja no nyt tälleen nyt jälkeviisaana, niin ihan hyvä keissi sen, että on ollut loppeleessa sitten. Että. Eteenpäin katsominen, eikö vaan? Mitäs muut? No mä voisin sanoa sen, että vaikka jännittää, niin kuin muakin nyt täällä, niin aina menee rohkeasti eteenpäin ja uskaltaa mennä eteenpäin. Mä kans voisin sanoa, että toi rohkeus on kova juttu ja ylipäätään se, että on rohkea ja uskaltaa tehdä päätöksiä, uskaltaa ottaa sen ensimmäisen askeleen. Ja tietysti siinä yrityksen matkalla myöskin pitää tehdä paljon erilaisia päätöksiä, niin että uskaltaa tehdä niitä. Joo, kyllä niin kuin, mä oon tässä ihan samaa asiaa sanomassa ja niin kuin, juurikin näin, että kyllä se niin kuin, ehkä tärkein ominaisuus on pitkäjänteisyys, usko siihen omaan tekemiseen. Yrittäjyys on tosi hienoa, mutta se on luonnonlaki, että aina välillä tulee paskaa niskaa enemmän kuin laki sallii ja sitten välillä kyllä miettii, että miten ihmeessä tästä selvitään ja silloin se pitkäjänteisyys, silloin se rohkeus, usko omaan tekemiseen, se on se mikä silloin kantaa ja tietää, että kyllä sieltä taas niin kuin se parempi päivä tulee. Ja sitten kanssa ehkä semmoinen ominaisuus, minkä mä vielä haluaisin nostaa, niin on uteliaisuus, eli että uskotaan siihen, että hei, että vaikka kaikki muut ei tee tätä samaa juttua, niin mä voin olla ensimmäinen, mä voin olla tekemässä tätä asiaa ja kans niin kuin kysyä ihmisiltä vinkkejä ja niin kuin uteliaisuus on yksi asia, joka on mun mielestä tosi tärkeä. Mainitsit tuossa, että niitä vastoinkäymisiäkin tulee ja sehän on selvää, että kun moni sanoo rohkeuden eteenpäin menemisen, niin rapatessa roiskuu ja se on väistämätöntä, että jossain kohtaa tulee niitä mokia. Niin miten niistä pääsee yli? Mitä ajatuksia teillä on siitä, että kestää ne pienet pomput matkalla ja kuitenkin vaan niin kuin haluaa mennä eteenpäin? No, mä voin tästä aloittaa. No siis tämmöistä pompuista yleisesti ottaen, että kun mä aloitin tuossa tätä juttua jo, että on välillä tosi vaikeaa ja voi olla paljon shittiä niskaa ja kaikki muut tässä kollegat ja melkein kollegat niin osaavat samaistua asiaan vahvasti. Mutta ehkä semmoinen yleinen on siis se kuitenkin, että ihmismieli kestää yllättävän paljon asioita. Et se on niin kun tullut opittua aika monta reittiä pitkin, että kestää paljon. Mutta ehkä tärkeimmät asiat silleen, että jotta pystyy pitämään huoleen, että kestää oikeasti maksimaalisen määrän painetta ja stressiä, niin on se, että jaksaa niin kun siis ihan normaalisti jutusta lähteä liikkeelle, että ruokailu, nukkuminen, urheilu ja niitä ylläpitää. Että
mulla muuttui paljon jaksaminen, kun mä olin käymään aamuisin treenaamassa ennen töitä. Et se oli ehkä semmoinen ykkösjuttu. Sitten toki voidaan mennä vapaa-ajan rentoutumiskeinoihin enemmän, mutta se voidaan jättää sitten johonkin toiseen keskusteluun sitten tällä kertaa. Onko muilla kommenttia tähän? Joo, no oikeastaan aika pitkälti olin samaa sanomassa kuin Atte, eli niin kuin lähdetään ihan perusasioista liikkeelle, nuku hyvin, syö hyvin, liiku, silloin niin kuin perusasiat kunnossa. Ja sitten sen jälkeen, niin oikeastaan kun haasteita tulee vastaan, niin ei kirjoita sitä kohtaloa, että voi helvetti, nyt hävittiin rahaa tai hävittiin joku diili tai muuta, vaan mietitään, että hei, ongelma, ratkaisu, miten tehdään. Ja mennään eteenpäin. Ja sitten tietysti pitää miettiä, että hei, että meillä on nyt yksi asia mennyt päin mäntyyn, mutta me ollaan kuitenkin jo tässä pisteessä, että meillä on mennyt aika monta asiaa hyvin. Eli melkein aina se kokonaisuus on kuitenkin aika paljon valoisampi kuin miltä se näyttää. Ja se kannattaa ehdottomasti ottaa huomioon ja niin kuin kans tsempata itseänsä sitä kautta niihin haasteisiin. Ja sen on huomannut yrittäjänä itsekin, että se on hyvin intensiivistä se arki tai se elämä. Saman päivän aikana voi olla ihan vuoristorataa, että mennään niin kuin ihan oikeasti laidasta laitaa. Mutta jotta ei jäisi tämä niin kuin tämmöiset vaikeudet muut mieleen, niin kertokaa myös joku oikeasti huikea onnistuminen tai hyvä juttu, koska ne palkinnot on kuitenkin se, mikä niin kuin jaksaa meitä tsempata. Niin jakakaa joku hieno onnistuminen tai kuten ylititte vaikka ittenne. No mä voisin jakaa ekana. Mun ehdottomasti itselle tärkein onnistuminen on se, että mä uskalsin ottaa töihin kevytyrittäjän, vaikka mun kaikki läheiset vähän miettii, että no toimiiko tämä nyt oikeasti. Mutta mä uskalsin ja mä tein sen ja se osoittautui tosi hyväksi päätökseksi. Mulle ehkä isoimpia onnistumisen hetkiä on se, että jos joku sanoo mulle, että sun kanssa on tosi kiva tehdä töitä, se usein kertoo siitä, että on oikeasti jotenkin positiivisesti pystynyt vaikuttaa sen ihmisen elämään ja päässyt ehkä vähän sit syvemmällekin tasolle. No, mä nyt tässä pitkään parasin tätä, että on niin raskasta ja on niin isoja haasteita edessä, mutta kuitenkin sitten ehkä mulla omalla kohdalla se iso onnistuminen on se, että on päässyt nykyasemaan, että on paljon aikaa, voi periaatteessa vähän päättää, että milloin herää aamulla. On hyvä liksa, firmas menee kaikki hyvin, hiton kivat työkaverit, voi luottaa, että jengi hoitaa asiat hyvin meillä töissä. Että mä oon nykyään oikeastaan enemmän vaan niin kuin siivoilen konttorilla ja sitten toki jos tulee nyt vaikeat hetkiä, niin mä kyllä ratkon niitä, mutta kuitenkin pääosin se arki toimii silleen, että homma toimii hyvin ja näin poispäin, että siinä se menee. Ja toki on se nyt silleen ihan yksi lisäjuttu myös, tai semmoinen iloinen hetki on varmaan se, että kun hommasin Teslan tossa ja kun on 20, niin se on ihan hyvä tämmöinen niin kuin tämmöinen juttu ajalla 20 Teslaa, että. Oliko vielä? Joo, tämä on aina suomalaisille vaikeaa puhua onnistumisista, kun on aina helpompaa puhua kaikista maailman haasteista ja vaikeuksista. Ja onnittelut Teslasta, tiedät mistä seuraavan ostat. Ja semmoinen piti mainita, että kyllähän se ehkä isoin tämmöinen niin kuin onnistumisen tunne on se, kun rupeaa huomaamaan, että asiat kulkee. Mahdollisesti näkee kans kauppiksen jälkeen uraa yrittäjänä. Saatamme vielä toimistorotaksi lipsahtaa johonkin pankkiin, mutta se näkee sitten ja niin kun näkee, että asiat rupeaa etenee, on hienoja työkavereita. Meidän itse asiassa myyntijohtaja Pate istuu tuolla katsomossa kans ja on niin kun ihmisiä töissä, joita saa innostaa siihen työhön ja heitä auttaa eteenpäin ja niin kun näkee sen, että on niin kun työyhteisö siinä takana. Niin kyllä mä niin kun sanoisin, että se on se hienoja onnistuminen. Kiitos näistä. Hei, viimeinen kysymys, mutta olisi kiva kuulla kaikilta kommentti tähän. Että mitä voisi jo nyt tehdä tai opiskella, jos yleisössä on joku sellainen, joka nyt oikeasti pohtii, että olisiko yrittäjyys mun juttu. Mitä te heille sanoisitte, että mikä olisi tärkeää nyt? No, mä voisin jatkaa tästä tämän omaa storya silleen, että miten mä oon päätynyt yrittäjäksi lukion aikana. Ja se on oikeastaan johtunut puhtaasti siitä, että mä oon eksynyt sattumalta ja vähän vahingossa ja vähän tahalleenkin ihmisten ympärillä, jotka on mua inspiroinut. Ja mä oon niin aina ollut toiminut silleen, että mä oon nähnyt joku siistin tyypin, joka on mun mielestä tosi makea jollain tavalla, että silloin jotain, mitä se tekee, niin siististi, että mä oon ihan, että mä haluan olla samanlainen kuin hän. Ja mä oon aina lähtenyt seuraamaan niitä ihmisiä eri tavoilla, että joskin tilanteessa voi olla kaveri, joka on vaan niin kuin jossain tosi hyvä.
joskin tilanteessa, no nykyään esimerkiksi meillä on pari sijoittajafirmassa mukana, niin molemmat nämä tyypit on ollut semmoisia, jotka mä oon tavannut kerran, ja mä oon, että Juman kautta nämä tietää sika paljon jostain, ja mä haluan tietää yhtä paljon kuin nekin tietää, tai jotain muuta. Et se on ehkä muu se ykkönen, että seuraa sitä juttua, mikä, tai semmoinen kuin hero, joka löytyy, tai semmoinen sankari, ketä sä haluat niinku seurata ja nähdä ja oppia häneltä, niin niiden seuraaminen ihan rohkeasti, niin ja mä teen sitä edelleenkin. Mä edelleenkin löydän uusia Johanne-henkilöitä ja tämmöisiä ihmisiä, voi oppia jotain uutta. Ja sit mä lähden tutustumaan niihin enemmän ja yritän oppia kaiken heiltä, mitä vaan voi saada irti. Mä oon ihan samaa mieltä Aten kanssa, että kannattaa etsiä semmoinen ihminen, joka sä haluaisit olla. Ja sit lähde oppimaan siltä niitä asioita, mitkä tekee siitä ihmistä sen, mikä sä haluaisit olla. Ja tärkeintä nyt lukiolaisena, että oikeasti opiskele sitä, mistä sä itse tykkäät. Monesta asiasta on sulle varmasti hyötyä, mutta mikään ei auta sua niin paljon kuin se, missä oikeasti on itse kiinnostunut. Joo, mä oon ihan samoilla linjoilla Lotan kanssa. Ja mä oon urheilumaailmassa törmännyt sellaiseen ajatukseen, että vahvuuksilla voitetaan, heikkouksilla selviydytään. Että ne omat heikkoudet on hyvä tunnistaa, ne on hyvä hyväksyä, niitä voi kehittää, mutta ne isoimmat voitot useimmiten elämässä ylipäätään ja työelämässä rakentuu sitten niiden omien vahvuuksien päälle. Joo, tässä kyllä niin kuin kaikki vie sanat toisensa suusta, että ehkä se kertoo jotain, että viesti on vahva, kun kaikki on samaa mieltä. Ja ehkä semmoinen yksi asia, mikä on tärkeä, on se, että kulkee sitä omaa polkua ja niin kuin uskaltaa tehdä asioita, joita kokee oikeaksi. Ja sitten myös semmoinen, että jos kaikki kaverit vaikka hakee tiettyyn lukioon, hakee tiettyyn paikkaan opiskelee, sanoo, että joku tietty juttu on hyvä, niin uskokaa siihen, että vaikka enemmistö tekee jotain, niin te voitte silti olla oikeassa, kun te kuljette sitä omaa polkuunne. Esimerkiksi mä olin ruotsinkielisellä yläasteella ja mä olin ainoana lähin suomenkieliseen lukioon ja opettaja sanoi mulle, että no ethän sä puhu edes suomea, niin tekisin mieli, kun kirjoitin M:n äidinkielestä lähettää se YO-todistuksen sinne yläasteelle, sanon nuta ala ja finska. Mutta se, että uskaltaa kulkea sitä omaa polkua, tekee niitä omia asioita, se on niinku se tärkein asia. Kauppis ei välttämättä ole tie yrittäjyyteen, yhtä lailla se voi olla insinööri tai opettaja, ja niinku sitä kautta lähtisin. Niinku. Se on se tärkein asia. Ja näihin sanoihin on hyvä lopettaa. Kiitos tosi paljon. Annetaan aplodit panelisteille. Tervetuloa takaisin kaikille. Tulkaa sieltä istumaan, jos kuulette äänen, mutta ette näe mua. Mikä fiilis? Oliko hyvät pajat? Kyllä? Yes. Peukkua ja taputusta ja sen sellaista. Mahtavaa. Hei, nyt on meidän loppuhuipennuksen aika. Grande finale. Ja mulla on ilo kutsua lavalle seuraavaksi Mimmit sijoittaa -mediasta tutut Pia-Maria Nikström ja Hanna Tikander, jotka tulee kertomaan, että minkälaista oli perustaa oma yritys, vähän itsensä johtamisesta ja siitä, että miten ideasta tehdään kannattavaa liiketoimintaa. Niin toivotetaan heidät lämpimästi tervetulleeksi ja katsotaan, mitä Mimmillä on sanottavaa.
Moikka kaikille. Heippa. Me ollaan Mimmit sijoittaa ja me ollaan täällä tänään puhumassa vähän meidän bisneksistä. Niin kuin Perttu tuossa alkuun hienosti meidät sisään juonsi, me ollaan puhumassa yritysideoista, meidän oman yrityksen tarinasta ja vähän siitä, että miten sitä yrityksestä oikein sitten pyöritetään. Mutta ihan mahtavaa olla täällä Take Off-tapahtumassa. Pakko sanoa, että ei ole pitkään aikaan puhuttu näin suurelle yleisölle, että mua kyllä vähän jopa jännittää. Ihanaa, että tänne on saapunut näin hitsin iso jengi Dipoliin paikalle seuraamaan tätä puhetta. Ja ihanaa, mä kuulin just, että striimin välityksellä siellä on myös paljon jengiä seuraamassa, joten kiitos, kun katsotte ja seuraatte. Lähdetään liikkeelle. Pitäisikö meidän esitellä itsemme? Se olisi varmasti kohteliasta. Tehän niin, mä aloitan. Mun nimi on Hanna Tikander. Mä oon Mimmit sijoittaa -mediassa päätuottajana ja partnerina. Mä oon 28-vuotias, utelias ja energinen nuori nainen Helsingistä, joka on valmistunut tradenomiksi ja olen nykyään yrittäjä, vaikka joskus 10 vuotta sitten, jos joku olisi multa kysynyt, niin mä olisin sanonut, että musta ei missään nimessä ikinä tule yrittäjää. Onneksi olkoon. Kiitos. Mä oon tosiaan Pia-Maria Nikström. Mä oon Hannan yhtiökumppanina ja toimitusjohtajana Mimmit sijoittaa -mediassa. Sen lisäksi mä oon myös opiskelija. Mä opiskelen täällä Aalto-yliopistossa Aallon kauppiksessa tällä hetkellä, joten tutut kulmat. Toisin kuin Hanna, niin mä ehdottomasti olen niin pitkään kuin mä muistan, niin halunnut olla yrittäjä. Mä luulen, että se johtuu siitä, että varsinkin nuorempana mä olin aivan varma siitä, että mun ideat on aina ne kaikista parhaimmat. Se on ehkä sellainen asia, mitä kannattaa itsessään kehittää, koska se ei missään nimessä pidä paikkaansa. Ehkä mulla on ollut vähän sellaisia auktoriteettiongelmiakin ja ajattelin, että vitsi, mä haluan kyllä olla oman itseni pomo. Ja oikeastaan siitä lähtien, niin mä oon vähän aina mielessäni pyöritellyt, että no jos mä sen firman perustaisin, niin minkälainen se voisi olla? Ja mikä voisi olla sellainen hyvä idea, jonka ympärille lähtisi kehittää yritystoimintaa? Pitäisikö meidän kertoa tästä yrityksestä, joka teki meistä molemmista yrittäjiä? Joo. Eli Mimmit sijoittaa -mediasta. Mimmit sijoittaa -media on Mimmit sijoittaa -media, missä puhutaan ihmisistä, taloudesta ja sijoittamisesta. Meidän missio on saada mahdollisimman moni nuori ottamaan oma talous haltuun, aloittamaan sijoittamisen mahdollisuuksiensa mukaan ja kiinnostumaan taloudesta ja maailmasta ylipäätään. Tietenkin tämä kuulostaa näin hirveän ylevältä ja hienolta, mutta joskus niin se ei vielä ollut sitä. Me ajateltiin, että me kerrotaan tähän alkuun teille se, että miten Mimmit sijoittaa sai alkunsa. Tässä on meidän yrityksen aikajana, mutta oikeastaan Mimmit sijoittaa sai alkunsa jopa ennen vuotta 2018. Mä sanoisin, että noin vuonna 2016 mä vierailin mun omassa pankissa. Ja se oli sellainen rutiini pankkitapaaminen ja siellä multa kysyttiin kaiken näköisiä asioita talouteen liittyen ja sieltä kysyttiin myös, että onko mä miettinyt ikinä sijoittamisen aloittamista. No mä en missään nimessä ollut ikinä miettinyt sijoittamisen aloittamista, koska mä olin 22 ja mun piti lähteä maailmanympärysmatkalle ja mulla oli ehkä joku 30 mun tilillä ja mä mietin, että miksi ihmeessä mulle puhutaan tästä asiasta. Mutta mä en kehdannut kuitenkaan kieltäytyä, niin kohteliaasti sitten kuuntelin pankkineuvojan neuvoja. En ymmärtänyt oikeastaan yhtään mitään siitä, mitä siellä pankissa sijoittamisesta puhuttiin. Ja siellä vilisi kaiken näköisiä hienoja sanoja, puhuttiin hallinnointipalkkioista ja yhdistelmärahastoista. Ja mä mietin, että miksi mä en tajua näitä, kukaan ei ole ikinä opettanut mulle näitä, miksi mun pitää nyt istua tällä ja teeskennellä, että mä oon hyvä aikuinen ihminen, joka tietää, mitä nämä asiat tarkoittaa.
Mä lähdin sieltä pankkitapaamisesta sitten kotiin vähän googlettelemaan, että mitä tämä sijoittaminen oikein on. Ja löysin kyllä tietoa sijoittamisesta, aloin itse ottaa siitä selvää. Mutta kun mä surffailin siellä netissä kaiken näköisillä eri sivustoilla, niin mä huomasin, että tästä itse asiassa puhutaan ihan supertylsästi ja harmaasti. Ja myös niissä niin kun esimerkeissä puhuttiin aina, että kun sijoitat 100 000 euroa, niin saat tuottoa näin ja näin paljon. Se ei ollut mitenkään lähestyttävää. Joten tässä vaiheessa mä ehkä havaitsin sellaisen markkinaraon, jonkun sellaisen tilan, missä me tai minä siinä vaiheessa voisimme puhua tästä aiheesta eri tavalla kuin muut. Ja siitä Mimmit sijoittaa -blogi sai alkunsa. Ja me ollaan taas Pia-Marian kanssa hyviä ystäviä 10 vuoden takaa. Ja mä sitten uskollisena ystävänä totta kai luin Mimmit sijoittaa -blogia. Mulle ei ole ikinä puhuttu sijoittamisesta, mun perheessä ei ikinä puhuttu rahasta, ainakaan mitenkään kauhean positiiviseen sävyyn, varsinkaan sijoittamisesta. Mulla oli kauheasti ennakko-oletuksia, ennakkoluuloja sijoittamista kohtaan, kuka voi sijoittaa. Mä aina ajattelin, että mä en todellakaan voi sijoittaa, koska jotta voi sijoittaa, se varmasti vaatii sen, että mun täytyisi olla kauppiksen opiskelija tai kaikki rahoituksen kurssit käynyt. Ja sitten mulla täytyisi olla mun tilillä ainakin 1 000 000, että mä pystyisin aloittaa sijoittamisen. Mutta mä kuitenkin luin Mimmit sijoittaa -blogia, koska mä halusin tukea mun ystävää. Ja mä ymmärsin, että okei, että tää sijoittaminen kuulostaa ihan fiksulta jutulta. Mun varmaan pitäisi kans aloittaa sijoittaminen. Et Pia-Maria, et se on mun ikäinen ja sekin nyt sijoittaa. Et okei, no joo, et se on tota kauppiksessa, mutta kyllä mun nyt täytyy kans varmasti aloittaa. Et mä en halua jäädä tästä jutusta paitsi. Mutta mä en kuitenkaan uskaltanut aloittaa sijoittamista yksin kotona, kun mä luin sitä blogia. Mä kiinnostuin siitä, mutta mulle ei riittänyt mun rohkeus. Mä aloitin sijoittamisen Pian innostamana vasta siinä vaiheessa, kun me oikeasti päästiin yhdessä istumaan alas. Se oli 4 vuotta sitten, kaunis syyspäivä, kun me ajettiin Pian mökille Porvooseen. Ja mä pääsin kuulemaan sijoittamisesta sellaisessa paikassa, jossa mulla oli joku ihminen mun vieressä läsnä. Mulla oli mahdollisuus kysyä kysymyksiä ja pysäyttää, että avahtaa asia mulle vielä tarkemmin. Silloin mä aloitin sijoittamisen. Ja vitsi, että se toi mulle voimaantuneen fiiliksen, kun mä ymmärsin, että okei, että 15 eurolla kuussa mulla on jo se mun oma talous, se on mun hallinnassa, mun oma tulevaisuus on mun käsissä. Mä olin siitä tosi inspiroitunut, että mä olin alkanut sijoittaa ja mä hehkutin sitä kaikille mun ystäville mun ympärillä. Vaikka me ollaan ystäviä 10 vuoden takaa, niin meillä on aika eri kaveriporukat. Ja mun kaveriporukassa oli sit paljon sellaisia mimmejä, jotka oli myös aina ajatellut, että ne ei pystyisi sijoittamaan. Ja sitten mä huomasin, että kun mä kerroin tästä Pian kertomasta salaisuudesta, kun sijoittaminen, niin mä huomasin, että okei, että nämä munkin ystävät haluaa kuulla tästä asiasta. Ja mä rupesin miettimään, että okei, että miten me saadaan mahdollisimman moni näistä mimmeistä innostettua sijoittamaan. Selkeästi sille sijoittamisen aloittamiselle ja sellaiselle paikalle, jossa tästä asiasta pääsisi kuulemaan, sille oli kysyntää. Joten 2019 tammikuussa, 1,5 vuotta tämän blogin aloittamisen jälkeen, mä järjestin ensimmäisen Mimmit sijoittaa -tapahtuman Helsingin Kalliossa, jonne me kutsuttiin sitten meidän ystäviä kuulemaan sijoittamisesta. Ja me oltiin mietitty siinä vaiheessa, että okei, että me lähdetään järjestämään tällaista tapahtumaa. Tämä on erilainen tapahtuma kuin normaalisti mieleen tulevat tapahtumat, kun mietitään sijoittamista. Tulee heti mieleen sellainen harmaa auditorio. Me haluttiin järjestää vaaleanpunainen tapahtuma, missä on pinkit valot ja kukkia ja DJ paikalla. Me oltiin 2 opiskelijaa, me ei todellakaan haluttu itse lähteä maksamaan tämän tapahtuman kuluja, vaan me heti mietittiin, että okei, että kenen kanssa me voitaisiin järjestää tämä yhdessä. Ensimmäinen yritys, joka tuli mieleen, oli yritys, joka jakoi meidän kanssa saman mission. Miksi me haluttiin järjestää tällainen sijoitustapahtuma, oli se, että me haluttiin kannustaa mimmejä sijoittamaan. Kuka toinen haluaa kannustaa
ihmisiä sijoittamaan, on pohjoismainen sijoituspalvelu Nordnet, ketä me sitten reippaina mimmeinä lähdettiin kontaktoimaan. Käveltiin Nordnetin toimistolle Helsingin keskustaan ja laitettiin niille budjettipöytään, että ollaan suunniteltu tällainen tapahtuma, lähettekö meidän mukaan järjestämään tällaista tapahtumaa. Siinä oli niin selkeä se yhteys meidän toiminnan ja tapahtuman ja Nordnetin välityksellä. Nordnet oli tietenkin ihan silleen innoissaan, että ne olivat silleen, että vau, te olette nuoria, teillä on hyvä energia, mutta mitä te niin kuin ihan oikeasti tarjoatte, että mitä teillä oli tässä vaiheessa? Meillä oli blogi, siellä oli muutama kirjoitusta, meillä oli ehkä pari sataa seuraajaa Instagramissa ja me sanottiin, että okei, no te ette nyt ehkä on valmiita investoimaan tuhansia näihin meidän tapahtumiin, mutta sovitaan tällainen niin kuin tulospohjainen yhteistyö. Me halutaan, että mimmit aloittaa sijoittamisen meidän tapahtumissa ja jos ne aloittaa sijoittamisen Nordnetin kautta, niin sitten maksatte siitä meille palkkion. Ja siitä meidän ensimmäinen liiketoiminta lähti rullaamaan. Me oltiin löydetty joku kassavirta sille meidän firmalle. Ja se oli mielestäni ihan mahtavaa. Mitä enemmän rahaa me saatiin, niin sitä enemmän ihmiset aloitti sijoittamisen. Eli me oltiin päästy hyvin saman arvoisen yrityksen kanssa toimintaan. No, me tehtiin sitten koko seuraava kevät 2019 näitä tapahtumia. Niistä tuli, jos nyt itse saan sanoa, aika suosittuja. Jossain vaiheessa meillä oli 40 paikan aamiaistapahtuma ja meillä oli odotuslistalla 4000 ihmistä. Tämä on tietenkin positiivinen ongelma, mutta me huomattiin, että okei, tässä vaiheessa kysyntä ja tarjonta ei oikein kohtaa. Me ei voida saada kaikkia näitä mimmejä meidän aamiaistapahtumiin, tai muuten me tehdään tätä vielä eläkkeellä. Meillä kävi mielessä idea, että okei, että koska kyselyitä tuli Rovaniemeltä, Turusta, Joensuusta, että voitteko te tulla pitää tämmöisen mimmit sijoittaa tapahtumaan tänne Rovaniemelle, niin me suunniteltiin, että okei, me pakataan meidän laukut, me hypätään sellaiseen vaaleanpunaiseen miniväniin, ja me lähdetään sille Suomen kiertueelle. Mutta sitten me aika nopeasti tajuttiin, että okei, ehkä meidän pitäisi miettiä joku vähän skaalautuvampi suunnitelma tälle meidän yritykselle. Ja siitä lähtikin idea mimmit sijoittaa podcastista. Varmasti suurin osa täällä tietää, mikä on podcast. Se on vähän niin kuin radio-ohjelma ja sä voit kuunnella sitä ihan milloin sä haluat. Podcast on todella skaalautuva kanava. Sä pystyt myös kuunnella sitä ihan mistä sä haluat. Just näin. Jos miettii podcast-jakson tuotantokuluja, se maksaa ihan yhtä paljon tehdä yksi podcast-jakso, riippumatta siitä, että kuunteleeko sitä 10 ihmistä tai 10 000 ihmistä. Tapahtumien kohdalla asiahan ei ollut näin. Ja me lähdettiin sitten tekemään tätä podcastia. Siinä heräsi sitten se ongelma, että mutta nyt me ei enää voida seurata, että ketkä aloittaa sijoittamisen meidän kautta. Ja nyt tämä meidän tulosmalli, tämä tapa, miten me tehdään tällä yrityksellä rahaa, se vähän niin kuin, siinä tuli ongelma. Joten meidän piti löytää toinen ansaintamalli. Ja se löytyi sitten siitä, kun me oltiin tarpeeksi suureksi se meidän podcast-kuulijajoukko kasvatettu. Me ajateltiin, että hei, nyt meillä on jo niin selkeä kohderyhmä tälle podcastille, että yritykset voisivat ihan maksaa siitä, että he saisi ostaa täällä meidän podcastista mainostilaa. Ja näin myös toinen tulovirta oli meidän yritykselle keksitty. No, me tehtiin sitä podcastia, meillä oli tapahtumat takana ja sitten vuonna 2019 syyskuussa saatiin aika kiva palkkio tälle duunille, kun meidät palkittiin sijoittajatapahtumassa vuoden sijoitusteoksi. Me oltiin saatu kuulijoita podcastille, sitten tämä sijoittajatapahtuma oli vähän niin kuin huomannut, että joo, että täällä tapahtuu jotain, me saatiin tämä palkinto. No sitten kun me saatiin tämä palkinto, niin sitten medialta alkoi huomaa, että no mitä täällä, että Hesari alkoi tekemään juttuja meistä, tai yhden jutun, ei nyt niin kuin kymmeniä, mutta sitten naisten lehdet teki meistä juttuja. Ja sitten kun nämä mediat raportoi meistä, niin silloin me saatiin vielä lisää kuulijoita. Eli me oltiin päästy tällaiseen niin kuin positiiviseen kierteeseen, jota ehkä yrittämisessä voi kutsua momentumiksi. Me huomattiin, että alkuun, kun sä perustat jotain omaa, kun sulla on se oma firma, se on vähän sellainen niin kuin iso kivi, mitä sä lähdet työntämään, ja se on vähän raskasta. Kaikki on susta itsestäsi kiinni. Jos sä yhtenä päivänä et jaksakaan lähettää sähköposteja tai jaksakaan tehdä mitään, niin mitään ei tapahdu. Mutta jossain vaiheessa, kun se liiketoiminta lähtee kasvamaan, niin se kivikin alkaa vieriä ikään kuin vähän itsestään. Se on niin kuin se momentum, se on se sellainen sweet spot, mikä yrittäjänä on ollut ihana välillä kokea. Ja
silloin me tajuttiin, että okei, nyt tähän kannattaa panostaa. Pistettiin hetkeksi opinnot tauolle ja siitä lähtien ollaan sitten pyöritetty tätä yritystä yhdessä me kaksi, mutta myös muutaman muun mimmin kanssa. Kyllä, jos katsoo tälleen syksyllä 2022 Mimmit sijoittaa -median toimintaa ja mitä me ollaan tässä viimeisen 3,5 vuoden yrittäjävuosien aikana tehty, niin Mimmit sijoittaa -media pitää sisällään edelleenkin Mimmit sijoittaa -yleisötapahtumat. Mimmit sijoittaa -podcastia on kuunneltu yli 2,5 miljoonaa kertaa. Meillä on yli 85 000 seuraajan somekanavat sisältäen Instagramin ja nykyään myös TikTokin. Täällä on nuoria, niin me ajateltiin, että meidän täytyy haippaa sitä, että Mimmit sijoittaa myös nykyään TikTokissa. Käykää ottamassa seurantaan. Sekä sitten meillä on meidän kahden lisäksi meidän tiimissä nykyään meidän upea päätoimittaja Evita, 8 hengen toimittajajoukko, joka kirjoittaa artikkeleita Mimmit sijoittaa -mediaan. Ja tänä syksynä meidän tiimiin liittyy Rosa, joka pyörittää kaikkia näitä meidän somekanavia. Eli enää se ei ole kahden mimmin yritys Mimmit sijoittaa -mediaan, vaan meidän tiimissä on 4. Okei. Jos lähdetään miettimään meidän yrityksestä vähän laajemmin yritysmaailmaan ja yritysideoihin. Mimmit sijoittaa oli jollain tavalla ratkaisu mun oman elämän ongelmaan. Mä koin, että mä en löydä sijoittamisesta tietoa hirveän helposti, joten mä loin sen paikan siellä blogissa ja sitten myöhemmin Hannan kanssa muissakin kanavissa. Mutta pelkkä ratkaisu ongelmaan ei itsessään vielä riitä yritysideaksi. Se, että sä kirjoittelet tai puhut ihmisille kivoja juttuja, niin se ei vielä tee sulle rahaa. Ja mä sanoisin, että se on ehkä sen yrityksen ja rakkaan harrastuksen ero, että sillä yrityksellä pitäisi olla jotain liiketoimintaa. Joten me nostetaan nyt tässä pikaisesti 4 eri kohtaa, mitkä meidän mielestä pitäisi hyvässä yritysideassa olla paikallaan. Lähdetäänkö käyntiin visiosta? Visiosta. Visio on oikeastaan se, että minne sä oot menossa tämän yrityksen kanssa. Sen pitää olla joku suuri pohjantähti. Meillä oli se, että no, me halutaan saada kaikki nuoret sijoittamaan. Sillä on oikeasti suuri merkitys 50 vuoden päästä, että onko nuoret aloittanut vai ei. Joten se oli meille tärkeää. Vaikka sulla olisi kuinka hyvä yritysidea, niin jos sen olemassaolo ei ole sulle tärkeää, jos se ei oikeasti kiinnosta sua, niin silloin sä et tule jaksaa tehdä sen äärellä duunia, joten valitse joku aihealue, mikä sua oikeasti kiinnostaa. Sitten jos seuraavaksi miettii sitä kohderyhmää, mikä kannattaa ehdottomasti siinä liikeidean tai yritysidean alkumetreillä selvittää, että kenelle sä tätä sun liikeideaa tai yritystä tarjoat. Selvitä se sun selkeä kohderyhmä. Kun Mimmit sijoittaa -blogi sai alkunsa, ja Pia-Maria alkoi kirjoittaa sijoittamisesta, niin sä ajattelit, että sä kirjoitat itsellesi. Mm. Sä opiskelit siinä samalla. Sä olit itse sitä kohdeyleisöä, ketä sä halusit puhutella. Joten sä osisit puhua mimmeille sillä kielellä, mitä sä itse haluaisit kuulla. Jep. Ja toisaalta, jos me oltaisiin oltu kaikki sijoittaa, niin en mä tiedä, kuinka moni olisi innostunut. Että se, että sulla on selkeä tyyppi, kenelle sä puhut, niin se puhututtaa myös sitä ihmistä, että hei, tää on joku asia, joka on tarkoitettu mulle. Kilpailuetu on tärkeä. Sun pitää tehdä jotain, joko jotain ihan uutta, mitä kukaan muu ei ole tehnyt, tai jos sä lähet jollekin alalle, jossa on jo muita toimijoita, niin sun pitää tehdä se paremmin. Koska vaikka yrityksen perustaminen on sulle iso juttu sun henkilökohtaisessa elämässä, niin sä mietit kuluttajia, sulla on ikkunanpesubisnes. Meillä on joku mamma täällä Espoossa, joka on tilannut ikkunapesun samalta tyypiltä jo vuosia. Miksi se vaihtaisi sulle? Onko sulla parempi palvelu, halvemmat hinnat? Mikä se sun kilpailuetu on? Se on äärimmäisen tärkeää, jotta saat ihmisten huomion. Sitten kannattaa miettiä sitä yrityksen ansaintamallia, koska ennen kuin se yritys tekee rahaa, niin sä käytännössä teet hyvän tekeväisyyttä tai että se on sun harrastus. Eli jos sä haluat oikeasti tehdä menestyvän yrityksen, niin kannattaa lähteä miettimään sitä, että okei, että mikä on se ansaintamalli, miten tämä yritys tulee tekemään tulosta. Meillä ei ollut mitään selkeää tuotetta.
kun me lähdettiin miettimään, että mikä on meidän ansaintamalli, vaan me lähdettiin liikkeelle tässä ensimmäisessä tapahtumassa tästä tulospohjaisesta suunnitelmasta Nordnetin kanssa. Eli me hankitaan sinne lisää sijoittajia meidän tapahtumien ja meidän somekanavien ja podcastin kautta. Nykyään se ansaintamalli on muuttunut. Kyllä, mutta hyvin sanottu just se, että okei, meillä ei ollut mitään tuotetta, mitä me myytiin, mutta sitten mä ajattelin, että no meillä on ainakin tämä meidän yleisö. Et voidaanko me sen kautta tehdä rahaa, esimerkiksi myymällä mainostilaa. Eli tässä voi olla luova, sen ei tarvitse aina olla niin perinteinen. Siinä vaiheessa, kun sä oot selvittänyt sun liikeidean, ansaintamallin, vision, kohderyhmän ja kilpailuedun, niin sitten kannattaa lähteä miettimään, että okei, miten mä nyt konkreettisesti lähden näiden asioiden kanssa käyntiin. Ja ensimmäinen on, pitchaa sun ideas. Kun sul on sun mielessä, sun mielestä ihan mielettömän hyvä, lupaava idea, niin puhu siitä, älä häpeile tai oo hiljaa, vaan mihin ikinä sä menet, niin kerro, hei, mulla on tällainen idea, mulla on suunnitteilla yritys, tää tulee ratkaisee tän ja tän ongelman, mulla on tällainen kohdeyleisö, mitä sä oot mieltä tästä? Herätä keskustelua, on se sit sun perheessä, on se sun ystäväpiirissä, koulussa, missä tahansa sä käyt. Niin kerro tästä sun ideasta, sä voit saada sieltä kullanarvoisia vinkkejä tai palautteita ihmisiltä, kenelle sä kerrot tästä sun suunnitelmasta. Jotkut saattaa ehkä ajatella, että en mä uskalla kertoa tätä ideaa, että sit joku vaikka varastaa sen. Mutta se on hyvä muistaa, että hyvä liikeidea itsessään, se ei ole vielä mitään. Se, mikä merkitsee, on se, että sen toteuttaa. Joten älä pelkää sitä, että joku muu pöllii sen idean, koska tekijät tekee ja puhujat puhuu. Ja hyvä vaan lähteä liikenteeseen. Sitä ei kannata pelätä. Kun sä mietit, että kenelle sä haluat puhua siitä ideasta, niin lähde verkostoitumaan ihan oikeasti siis liike-elämän toimitusjohtajat. Kukaan ei rakasta niin kuin nuoria yrittäjiä niin paljon kuin elinkeinoelämän kerma Suomessa. Kuka tahansa haluaa lähteä sun kanssa lounaalle. Me ollaan pieni maa, joten rohkeasti ota yhteyttä ihmisiin, puhun niille. Ja sieltä voi jopa löytyä sitten myös oma tiimi. Ja tiimi, jonka sä sun ympärille rakennat, se on tärkeä. Jos miettii meidän tiimiä, niin sulla oli taito. Sä halusit puhua sijoittamisesta selkokielellä. Sä oot tosi akateeminen. Ja sä osasit selkokielistää nämä asiat. Ja sit mitä sä tarttit? Sä tarttisit siihen jonkun ihmisen, joka tietää jostain, kuten tapahtumien järjestämisestä. Mä oon tosi visuaalinen ja luova ihminen ja mä olin siinä vaiheessa, kun Mimmit sijoittaa, oli vielä alkumetreillä, niin mä tein paljon tuotantokeikkoja, olin tapahtumamaailmassa mukana, niin mulla oli jo valmiiksi idea siitä, että okei, että miten tällainen Mimmit sijoittaa tapahtuma järjestetään. Joten siinä vaiheessa meidän taidot täydensi toisiaan. Ja tähän me ollaan pyritty koko ajan meidän yrityksen kasvun aikana. Me haalitaan meidän tiimiin koko ajan uusia taitoja niin, että meidän tiimi olisi mahdollisimman monipuolinen. Me ollaan kaikki erilaisia, se on vaan rikkaus, mutta jokaisella on joku sellainen taito, mitä toisella ei ole. Just näin. Ja viimeisimpänä, niin kuin JVG laulaa, liike on lääke, liike on lääke. Okei, nyt menee vähän levottomaksi, niin lopetetaan ihan kohta, mutta pysy liikkeessä. Me puhutaan liikeideoista, me puhutaan liiketoiminnasta. Mikä niitä yhdistää? Liike. Se, että sä teet jotain. Ei ole niin väliä, että mitä sä teet. Kunhan sä pysyt aktiivisena, niin varmasti asiat järjestyy. Me toivotetaan teille ihan hurjasti onnea teidän tulevien yritysten kanssa. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Kiitos tosi paljon, Mimmi. Siis olisinpä mä nähnyt tai kuullut tämän esityksen 10 vuotta sitten, koska monet kantapään kautta opittuneet olisi ehkä, tiedättekö, olisi ollut vähän helpompaa. Mutta hei, kiitos, tosi, tosi hienoja ja hyviä neuvoja. Ja nyt on ihan siis loistava mahdollisuus kysyä Mimmeiltä, mitä ikinä ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä teillä on mielessä. Miettikää, nostakaa käsi ylös ja me tuodaan teille mikki. Tuulia ja Oliver tuo mikin. Tai jos striimissä on kysymyksiä, onko?
striimiin tullut. Hei, rohkeasti vaan kättä pystyy, jos ei, niin mulla on muutama. Siellä on yksi oikealla. Ja mä en tosiaan aikaisemmin sanonut, mutta Tuulia ja Oliver on kansainvälisen liiketoiminnan lukiosta, niinkin kaukaa kuin Lauttasaaresta. Annetaan heille aplodit, koska he ovat täällä hommissa. Kiitos. No niin, moi kaikille. Me on Kintu Anni tuolta Joensuun Lyseon lukiosta ja meillä on just alkamassa itse asiassa huomenna tämä Tatin sijoittajakoulu. Niin voisitteko Mimmi tulla meidän vieraaksi? Vähän paineita tässä nyt vastata. Jos me palataan myöhemmin. Ei, totta kai me tullaan. Kiitos kutsusta. Nähdään siellä. Hienoa. Toinen käsi on pystyssä. Pidä korkealla vaan, että nähdään siinä. Mä oon Pinjarjo Kuopion Kalveen lukion bisneslinjalta ja mä ajattelin kysyä, että miten teidän lähipiiri suhtautui siihen, kun te aloititte tuon sijoittamisen? Sijoittamisen vai meidän yrityksen? No vähän molemmat. Mun lähipiiri oli ainakin tosi yllättynyt, koska niin kuin mä mainitsin, niin mun perheessä ei ole kahdesti puhuttu rahasta tai varsinkaan sijoittamisesta, niin mun vanhemmat oli aika yllättyneitä. Ja mä huomasin, että ne on itsekin aika kiinnostuneet siitä, että okei, että mistä sä oot nyt saanut tällaisen niin kuin inspiraation, että okei, että puske tätä asiaa lisää meidän perheessä. Mutta sieltä tuli aikamoinen tuki. Ja sellainen ehkä niin kuin perheellinen tuki. Mm. No, jos miettii yrittämistä, niin kyllä mun vanhemmat aika pitkään vaikka lähetti Facebookissa mulle jotain linkkejä jostain työpaikkailmoituksista, että ajattelin, että pitäisikö sun niinku hakea ihan oikeisiin töihin. Että kyllä ne silleen periaatteessa niinku kannusti, mutta ehkä luotto ei ollut ihan niin tapissa, mutta nykyään kyllä mun mielestä mulla on tosi tukeva lähipiiri. Hyvä kysymys. Onko vielä? Mitä vähän pinnistellä, että näenkö mä. Siellä on hei yksi täällä vasemmalla ihan edessä. Pidä vaan käsi ylhäällä, niin Tuuli ja Oliver näkee. Yes. Moro. Oskar Orko etutöiden lukiosta. Voitko olla taloudellisesti itsenäinen, kun sä aloitat sijoittaa? Voiko se olla sit sun kokoaikainen työ pelkästään sijoittaa? Ja onko se helppoa vai pitääkö sulla olla jotain pääomaa ennen kuin sä aloitat sijoittaa? Joo, no siis todella hyvä kysymys. Periaatteessa, jos miettii tällaista taloudellista riippumattomuudesta, tarkoitan ehkä sille just, että sun ei tarvitsisi käydä töissä, että sä voisit elellä niiden sijoitusten tuotoilla. Niin jos sulla on paljon rahaa, millä aloittaa, niin why not, jos sä oot hyvä siinä ja sä onnistut tekemään tuottoa. Toki se on tosi riskialtista. Sijoittamiseen liittyy aina riskit. Nyt, jos olette lukenut talousuutisia, niin kaikki pörssikurssit on melkein laskusuunnassa, joten niihin ei voi silleen samalla tavalla luottaa. Se sijoittaminen, mistä me puhutaan, niin se on sellaista pitkän aikavälin sijoittamista, josta pääsee sitten nauttimaan niin kuin vuosikymmenten jälkeen siitä tuotosta. Ja mä voin ehkä sanoa meidän molempien puolesta, että kumpikaan meistä ei elä meidän sijoitusten tuotoilla, vaan me tehdään töitä ja säästetään siitä sitten aina sivupörssiin. Mä voisin heittää tähän vanhan japanilaisen sananlaskun, jonka mukaan paras aika istuttaa puu oli 20 vuotta sitten. Mutta toiseksi paras aika istuttaa puu on tänään. Sijoittamiseen pätee vähän sama. Et joo, 20 vuotta sitten kun olisi aloittanut, mutta toiseksi paras aika on tänään. Samaa mieltä. Striimistä. Onko kysymys? Ei ole. Siellä on vielä yksi. No niin. Moi, mä oon Angelina kansainvälisen liiketoiminnan lukiostoon Lauttasaaresta ja mä haluaisin vaan kysyä, että onko teillä mitään vinkkejä niin kuin podcastin aloittamiseen ja tarviiko siihen niin kuin valmiiksi jonkun niin kuin studion, mistä niin kuin äänitätte sitä vai niin kuin miten te aloititte sen? Ja mulla on vielä lisäkysymys, että suositteletteko te niin kuin podcastin aloittamista? No siis, jos katsoo sitä podiskeneä tällä hetkellä, niin sehän kehittyy koko ajan kovaa vauhtia ja ammattimaistuu. Mä sanon, että siis todellakin kannattaa aloittaa ja suosittelen podcastin aloittamista, jos se tuntuu omalta jutulta. Ja siis kaikkeahan voi aloittaa ja siihen mä ainakin
kannustan, että kokeilee kaikki. Että ei sen tarvitse niin kuin loppupeleissä olla mikään silleen 100-prosenttisen onnistunut projekti, mutta jos se on semmoinen asia, mitä te haluatte tehdä, niin mieluummin teette sen nyt, kun mietitte myöhemmin, että vitsi, kun me ei silloin aloitettu. Mutta sen mä haluan sanoa, että podcastaaminen totta kai nykyään ihmisten aikaa kannattaa arvostaa sillä tavalla, että totta kai hyvä tekniikka on niin kuin suotavaa, mutta sitten taas meillä on aika hyvät puhelimet, sulla on kotona ehkä joku, tiedätkö, astiakaappi tai niin kuin pieni joku kylppäri, mihin sä voit mennä ja hankkia sieltä itsellesi hyvän äänieristetyn paikan. Et se ei myöskään vaadi sitä, että sulla täytyisi olla heti ensimmäisellä äänityskerralla joku mega iso fancy studio, vaan myöskin niin kuin puhelin toimii siihen äänittämiseen. Mutta ehkä mä sanoisin, että kannattaa oikeasti miettiä, että kun se tarjonta, jos miettii podcasteja, niin niitä on tällä hetkellä tosi paljon, niitä tulee koko ajan lisää. Niin joku semmoinen selkeä aihe, että mistä te haluatte puhua. Mä tiedän, että tosi monet miettii sitä, että okei, podcastin aloittaminen on kivaa, koska meillä on niin hyvät jutut ja meillä on niin hyvä kemia tässä. Mutta ehkä se on silleen, että mieluummin joku semmoinen tosi niche, tarkka aihe, mistä te meinaatte puhua, niin se on suotavaa, mutta en mä tiedä, jos teillä on ihan superhyvä kemia ja se iskee kaikkiin kuulijoihin, niin do it. Intohimo tarttuu todellakin. Mutta nyt meillä on striimistä kysymys. Eli chattiin tuli kysymys, että missä näette itsenne 3 vuoden päästä ja mistä unelmoitte? Tämä on super vaikea kysymys. Tietenkin aina kysytään just, että onko se joku 5 vuoden suunnitelma, onko se joku 3 vuoden suunnitelma. Mulla ei missään nimessä ole mitään tällaisia suunnitelmia, koska jotenkin ehkä meidän alakin on sellainen, että sä et ikinä tiedä, että minkälainen sähköposti sulle kilahtaa inboxiin, josta sitten voi tullakin joku mielenkiintoinen mahdollisuus. Mä voisin sanoa, että 3 vuoden päästä mä ehdottomasti olen edelleen yrittäjä, jos saan itse päättää. Ehkä mulla on joku toinen firma tämänkin lisäksi. Ja niin, en mä tiedä, mennä jonnekin matkalle yhdessä tai jotain. Ihana suunnitelma, todellakin lähden sun kanssa matkalle. Mä oon samaa mieltä, mulla ei ikinä ollut mitään 5 vuoden suunnitelma, jos joku olisi kysynyt multa, tai 3 vuoden suunnitelma myöskään, että joku olisi kysynyt multa silleen 3 vuotta sitten, että missä mä olen tänään, niin mä olisi osannut sanoa, että tää on se hetki, missä Tipolissa, mä... Tipolissa, teikotapahtumassa. Juuri näin. Mun mielestä se on ehkä silleen tärkeintä, että joka päivä tekee semmoisen jonkun yhden asian, joka tuntuu itsestään hyvältä, tai niin kuin edistää edes jotain yhtä pientä asiaa päivä kerrallaan. Mun mielestä se on vaikeampaa katsoa silleen, niin kuin, tai siis okay, oikeasti mulla on ihan sikana kyllä unelmia. Mä kyllä ajattelen, että silleen, kun kysyitte, että silleen 3 vuoden päästä mä ehkä opiskelen jotain uutta ammattia. Mä mietin, että mua kiinnostaa vielä opiskelu. Joo, ja yrittäjyys kyllä mahdollistaa mulle sen. Mutta kyllä mä sit haluan olla 3 vuoden päästä. Mä kyllä niin kuin haaveilen lapsista. Ihania suunnitelmia ja unelmia. Hei, kiitos paljon Mimmit. Annetaan isot aplodit vielä. Tässä kohtaa seuraa kiinnostava, jännittävä, kutkuttava hetki. Nimittäin me arvotaan Slash-lippuja. Ja mä pyytäisin nyt assistentin lavalle tuomaan lipukkeet, missä on nyt siis voittajien nimiä. Ja mä oon nyt sitten Onne Tar, tai Onnekas, mutta tää on hirmu, tää on mua vähän tuntuu kamalalta. No. Okei. Okay. Ja koulutuskeskus Salpaus kuntayhtymä, paljon onnea. Ilmaiset Slash-liput lähtee sinne. Ja ne liput tulee sitten postissa. Mutta hei, me aletaan olla loppusuoralla. Mä haluan jättää teille 2 ajatusta. 2 ihan lyhyttä ajatusta. Josta ensimmäinen on se, olette ehkä kuullut sen sanonnan, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, eikö vaan? Muistakaa, että tosi hyvin suunniteltu on edelleen tekemättä. Eli jossain kohtaa pitää vaan aloittaa ja lähteä tekemään. Ehkä se kyse ei ole lopulta siitä, että uskallatko sä yrittää, vaan uskallatko olla yrittämättä. Näihin sanoihin, hei,
jätetään noi kaulanauhat lopussa tuonne oville, ne kierrätetään ja nähdään tulevaisuudessa. Oli ilo, kun sain olla täällä. Kiitos.